Oikein lämpimästi tervetuloa tuetun työllistymisen työhönvalmennuksen miniseminaariin. Minä olen Juhanna Vaarjus ja toimin erikoissuunnittelijana THL:n IPS-sijoita ja valmenna kehittämishankkeessa ja tänään kuljettelen tätä tilaisuutta eteenpäin juontajan roolissa. Seminaari järjestää IPS-kehittämishanke yhteistyössä työkykyohjelman tuetun työllistymisen menetelmät toimenpidekokonaisuuden kanssa ja seminaari on samalla IPS-menetelmäkoulutuksen ensimmäinen koulutuspäivä. Tämän päivän tarkoituksena on ikään kuin tunnistaa toimintaympäristö, mihin tuetun työllistymisen IPS-toimintamalli sijoittuu, sen keskeiset ominaisuudet sekä myös miten se eroaa muista ammatillisen kuntoutuksen palveluista. Ruudussa pitäisi nyt näkyä päivän ohjelma ja se jatkuu tuonne kello 13 asti ja tulemme myös pitämään kaksi taukoa tässä päivän mittaan. Kysymyksiä ja kommentteja niin voitte kirjoittaa keskustelukenttään ja pidempien puheenvuorojen jälkeen, eli Esa Nudlingin, Helka Raivion ja Jaakko Harkon puheenvuorojen jälkeen, niin on aikaa puhujakohtaisille kysymyksille jopa 10 minuuttia, niin älkää pantatko kysymyksiä ja kommentteja ihan sinne tilaisuuden loppuun asti. Tämä tilaisuus tallennetaan ja linkki tallenteeseen tulee sivulle thl.fi/IPS, joka näkyykin tuossa ruudussa, ruudun oikeassa alalaidassa. Ja samalle sivulle tulee myös PowerPoint-esitykset, mitkä näytetään teille tämän päivän aikana. Ja saavutettavuuden varmistamiseksi meiltä saa myös pyydettäessä Word-muotoiset tiivistelmät esityksistä. Kirjoitin just äsken sähköpostiosoitteeni tuohon chattiruutuun, niin sitä kautta, jos olette minuun yhteydessä, niin sitten saatte tiivistelmät tarvittaessa. Ja kannustamme myös aktiiviseen somettamiseen päivän sisällöistä ja silloin voi mieluusti käyttää hashtagejämme IPS-mielekkäästi töihin sekä työkykyohjelma. Meillä on linjoilla 220 osallistujaa, aivan mahtavaa, tosi hienoa. Hienoa, että olette kaikki täällä meidän kanssamme ja mennään sitten muitta mutkitta päivän sisältöön ja sanon Outi Linnarannalle, ole hyvä. Outi lausuu meille tilaisuuden varsinaiset avaussanat ja nyt sitten puheenvuoro Outille. Kiitos, tervetuloa minunkin puolestani. Tämä nykyinen etäaika tekee aina tästä esiintymisestä ekstra jännittävää, kun pitää pystyä esitys täältä avaamaan, mutta katsotaan, näkyykö nyt. Eli mielenterveysstrategia julkaistiin, katsoin tuossa, niin 11. helmikuuta viime vuonna, eli yksivuotissynttärit lähestyy, tämän näköinen lärpäke. Ja toimennani THL:llä on tämän mielenterveysstrategian toimeenpanon tuen koordinointi. Siihen kuuluu useita eri hankekokonaisuuksia ja tänään keskitytään sitten yhteen. Ja mitä tämä mielenterveysstrategia sanoo työstä ja mielenterveydestä? Siellä puhutaan tämmöisestä käsitteestä kuin mielenterveyspääomana. Eli tiedetään, että työ on keskeinen osa ihmisten hyvinvointia ja useimmille meistä se on tärkeä elämän osa-alue. Ja sitten siellä strategiassa myös todetaan, että meillä on kaikilla myös oikeus tehdä työtä ja ainakin sellaista sisältöä saada elämään, joka koetaan mielekkääksi, joka lisää sitten elämänlaatua ja hyvinvointia. Ja mielenterveysoikeuksien perustaan kuuluu se, että on oikeus tehdä työtä tai saada opetusta. Ja tämä osaltaan turvaa sitten riittävää elintasoa, toimeentuloa, mutta tietysti erityisesti se hyvinvointi pitäisi olla meillä tässä siinä keskiössä. Ja tämän päivän yleisö varmasti hyvin tietää, mikä rooli mielenterveyden häiriöillä on eläköitymisessä. Siitä huolimatta, että meillä on erilaisia väyliä palata sairastumisen uhatessa tai varhaisvaiheissa tai pitkittyessäkin töihin Suomessa. Tämän asian eteen on tehty vuosikausia töitä. Meillä on ihan varhaisessa vaiheessa mahdollisuus tämmöisen työterveyshuollon työkokeiluun, Kelan osasairauspäiväraha,
on niille, jotka kykenevät osapäivätyöhön entisessä työpaikassansa. Ja sitten meillä on vielä työeläkelaitoksen ammatillinen kuntoutus, jos tilanne on pitkittynyt. Ja voidaan näillä rahoitusmalleilla palata siihen omaan työhön, mukautettuun työhön tai sitten uuteenkin työpaikkaan, mutta tuloksethan eivät kovin hyviä ole olleet tilastojen valossa. Ja nyt tänään sitten puhutaan tämmöisestä uudesta lähestymistavasta, eli sen lisäksi, että sinne työhön ollaan palaamassa, niin sitä työhön paluuta tuetaan. Meillä on tässä useita erinomaisen voimaannuttavia puheenvuoroja, uskon, kun näin muiden esiintyjien noita dioja, ja toivon, että tämä on antoisa päivä ja tuo meille uusia näkymiä työhön paluuseen. Kiitos. Kiitos paljon, Outi, avaussanoista. Ja seuraavaksi kehittämispäällikkö Esa Nordling puhuu meille aiheesta, mitä on recovery-ajattelu, työllistyminen ja työllisyys kuntoutumisen ja osallisuuden tukena. Ole hyvä, Esa. Kiitoksia oikein paljon. Ja on itselle, niin kuin sanotaan nyt sitten, etuoikeus päästä puhumaan tämmöisestä ajattelusta kuin recovery-ajattelu, johon mä olen tosi niin kuin innostunut ollut itse jo muutaman vuoden. Työskentelen tietysti THL:ssä, mutta meillä on tämmöinen hanke, jota johtaa Lapin yliopisto, ja THL on siinä siis mukana, ja se on nimenomaan tämmöinen recovery-ajattelua konkretisoiva tämmöinen projekti, jossa yritetään sitten kovasti viedä tätä recoveria käytäntöön. Ja sen suhteen niin ollaan kyllä päästy eteenpäin, ja minusta on todella hienoa, että tässäkin ponnistuksessa, mitä tänä päivänä nyt sitten edistämme, niin tämä teema on nyt mukana tässä. Ja toivottavasti tämän meidän yhteisen hetken aikana niin teille selviää myöskin se, että mistä on kysymys. Eli lähdetään tutkailemaan, että mitä kaikkea tämä recovery-ajattelu sitten pitää sisällään. Jos me ajatellaan nyt niin kuin perinteiseen tapaan recoveria tai siis toipumista, jos sen suomentaa suoraan, niin silloin tulee mieleen tämmöinen kliininen toipuminen, millä tarkoitetaan sitä, että kun ihmisellä on psyykkinen tai miksei myöskin somaattinen sairaus, niin keskeistä tietenkin on, että ne sairauden oireet pystyttäisiin lievittämään ja sitä terveydentilaa vakiinnuttamaan samalle tasolle, mitä se oli ennen sairauden puhkeamista. Ja usein siinä käytetään sitten lääkitystä ja tietynlaisia riskinhallinnan konsteja, että se tilanne saataisiin vakiintumaan. Ja me kuitenkin tiedetään, että aika monet psyykkisetkin ongelmat on semmoisia, että siinä on vaihtelua, että joskus asiat on paremmin ja joskus sitten heikommin. Ja sen suhteen niin on todella tärkeää, että me ei pelkästään kiinnitetä huomioon näihin kliinisiin muutoksiin. Onhan niillä oma merkityksensä. Mutta siitä huolimatta niin on todella tärkeää, että jos ihmiset sairastaa kroonista psyykkistä sairautta tai hänellä on toistuvasti psyykkisiä ongelmia, niin siitä huolimatta niin hänellä pitäisi olla täys oikeus siihen, että hänen elämänsä on kaikesta huolimatta, sairaudesta huolimatta mielekästä. Ja puhutaan silloin henkilökohtaisesta toipumisesta ja silloin tämmöinen henkilökohtaisen toipumisen käsite tarkoittaa sitä, että ihmisellä olisi omakohtainen kokemus siitä, että hänen elämänsä on mielekästä tai merkityksellistä ja siihen sisältyy asioita, jotka herättää toivoa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että se elämän laatu pitäisi olla kaikesta huolimatta, sitä sairaudesta huolimatta, niin tarpeeksi hyvällä tasolla. Ja silloin, kun me puhutaan tämmöisestä toipumisorientaatiosta, niin siinä nimenomaan huomioidaan sitten nämä ihmisen omat kokemukset hänen elämänsä mielekkyydestä tai merkityksellisyydestä.
Joo. Nyt noin. Ja nyt tässä mulle kävi sillä tavalla, että mä, noin. Pieniä teknisiä vaikeuksia, niin kuin huomasittekin. No, toipuminen, niin jos sen määrittelee, niin se on syvästi henkilökohtainen ja ainutlaatuinen asenteiden, arvojen, tunteiden, päämäärien, taitojen ja roolien muutosprosessi. Eli siihen liittyy monia asioita, jotka liittyy myöskin ihmisen elämänlaatuun. Eli jos vielä sen tiivistää, niin se on tapa elää tyydytystä tuovaa ja toivorikasta elämää sen sairauden aiheuttamista rajoituksista huolimatta. Eli tämä on yksi näitä määritelmiä. Näitä määritelmiä on kyllä kymmenittäin, mutta minusta tämä kuvaa aika hyvin sitä, mistä toipumisessa, henkilökohtaisessa toipumisessa tai toipumisorientaatiossa on kyse. Ja nyt sitten, jos mennään tarkemmin, mitä tämä nyt sitten itse asiassa tarkoittaa, niin tämmöinen Liimin työryhmä on tehnyt mittavan työn, jossa he kävi läpi lukemattomia, siis mielettömän suuren määrän tutkimuksia, missä oli selvitelty ihmisten toipumisprosesseja ja nimenomaan niin kuin tämän toipumisorientaation näkökulmasta. Ja he löysi sitten tässä omassa selvityksessään niin 5 tämmöistä keskeistä prosessia, jotka tässä toipumisessa on keskeisiä. Ja nämä ovat siis kumppanuuden prosessi, toivon ja optimismin prosessi, identiteetti, elämän tarkoitus ja sitten voimaantuminen. Ei näitä nyt tietenkään tässä meillä on mahdollisuus käydä yksityiskohtaisesti läpi, mutta joihinkin asioihin kiinnitän huomiota. Esimerkiksi tuossa kumppanuuden prosessissa niin tämä vertaistuen merkitys on kyllä aivan keskeinen. Et mehän ollaan oltu tietoisia vertaistuen auttavasta vaikutuksesta jo pitkän aikaa, mutta aika huonosti me ollaan sitten vertaistukea käytetty mielenterveyspalveluissa esimerkiksi. Ja vasta viime vuosina niin voidaan sanoa, että vertaistukea ihan niin kuin aktiivisemmin on otettu käyttöön. Ehkä tuolla päihdepuolella niin vertaistuella on ollut huomattavastikin vahvempi sijansa kuin mielenterveyspalveluissa ja pikkuhiljaa myöskin mielenterveyspalveluissa tähän vertaistukeen nyt sitten kiinnitetään enempi huomiota. Meillä on monia ihan tämmöisiä kunnallisia mielenterveyspalveluita, joihin on palkattu kokemusasiantuntija. Toki muihinkin tehtäviin kuin vertaistuen antamiseen, mutta tähän tulee yleistymään tämmöinen, voisi sanoa, vertaistuen käytön mahdollisuus. Ja jos me mennään tuonne Brittein saarille, esimerkiksi Skotlantiin, niin siellähän on oikeastaan tämä vertaistuki tai vertaistuen antaja, työntekijä näissä mielenterveysyksiköissä niin ihan arkipäivää sillä tavalla, että semmoiset mielenterveysyksiköt, jotka saa valtion tukea, niin siellä oikeastaan edellytetään sitä, että sitä vertaistukea olisi saatavilla. Ja tämä tietysti myöskin tarkoittaa siinä arjessa, kun työntekijä ja kuntoutuja tai asiakas tapaa toisensa, niin siihen kumppanuuden tunteeseen pitää kiinnittää huomioon sillä tavalla, että se ei ole ylhäältä alaspäin suuntautuvaa asiantuntijatyötä, vaan se on nimenomaan enempi tämmöistä valmennushommaa, valmentajatyötä, jossa ollaan aika tavalla tasavertaisessa asemassa ja käydään semmoista avointa dialogia, mikä olisi auttavaa. No, toinen prosessi on sitten tämä toivon ja optimismin prosessi, jossa nimenomaan unelmilla ja toiveilla on suuri merkitys. Aika usein mielenterveystyössä, kun ihmisiä on autettu, ja varsinkin jos meillä on ollut kysymys siitä, että henkilöllä on ollut vaikka nyt psykoottinen sairaus taustalla, niin jos hän on ruvennut puhumaan omista unelmistaan, niin sitten se työntekijän sormi on noussut pystyyn ja hän on todennut, että so kuulee, että nämä on juuri niitä sun sairauden oireita.
kun ne on epärealistisia. Et me ollaan aika tavalla osattu myöskin mitätöidä niitä ihmisten unelmia ja toiveita sillä varjolla, että ihmisellä on psyykkinen sairaus. Mutta sitten minusta se olennainen kysymys on tässä se, että kenenpä meidän unelmat ja tämmöiset haaveet olisi kauhean realistisella pohjalla. Eikä, että ihmisellä on psyykkinen sairaus, niin se ei millään tavoin oikeuta meitä siihen, että me ruvetaan mitätöimään ihmisten unelmia ja toiveita. Sen sijaan me voidaan miettiä sitä, että miten me voidaan hyödyntää siinä auttamissuhteessa hänen unelmiaan luomalla esimerkiksi konkreettisia välitavoitteita kohti sitä unelman toteutumista. No sitten on tämä identiteetti, johon kuuluu tämä positiivinen näkemys ihmisestä itsestään tai ihmisen oma käsitys omista voimavaroista. Ja aika usein me kyllä kannustetaan ihmisiä sillä tavalla, että yritetään kovasti tukea häntä niin kuin näkemään niitä omia hyviä puolia, mutta kyllä minulla on tullut vähän se käsitys, että se identiteetin muutos ei pelkästään me verbaalisen tuen kautta tai verbaalisten interventioiden kautta, vaan aika usein se edellyttää sitä, että ihminen kokee onnistumisen tai saa onnistumisen kokemuksia toimintansa kautta. Ja vielä sillä tavalla toimintansa kautta, että se onnistuminen voidaan ikään kuin nähdä sen ihmisen oman toiminnan tuloksena, ei sillä tavalla, että joku muu ikään kuin tekee puolesta. Että ihminen omalla toiminnallaan muokkaa niitä onnistumisen kokemuksia ja sen kautta myöskin välittyy se tunne, että minusta löytyy uusia positiivisia puolia. No, elämän tarkoitukseen liittyvät asiat on tietysti hyvin merkityksellisiä. Ihmisen elämästä se tarkoitus häviää, niin sitten ollaan kyllä semmoisessa hyvin vieraantuneessa tilassa, jolloin myöskin se hyvinvointi on aikamoisessa kriisissä. Ja siellä nimenomaan tämä elämän kulun uudelleen määrittely minusta on todella tärkeää, että jos ihmisellä on ollut paljon psyykkistä ongelmatiikkaa tai ne seuraukset, mitä siitä on ollut, että on ollut esimerkiksi tai kokenut, että on näitä epäonnistumiskokemuksia tullut tai että elämässä on ollut mahdollisuuksia, mutta ne mahdollisuudet on ikään kuin mennyt, ohitettu eikä ole voitu hyödyntää, niin se on kyllä aika vaarallinen tilanne siinä mielessä, että se uskomusjärjestelmä, mitä ihminen omista kyvyistään on luonut, niin se on aika negatiivinen ja myöskin semmoinen, voisi sanoa, rajoittava. Ja nyt esimerkiksi olen kun olen ollut tekemisissä aika paljon kokemusasiantuntijakoulutusten kanssa, niin kun siellä on tämä oman tarinan kertominen tai koostaminen, niin on todella tärkeää siinä, että se ohjataan sillä tavalla, että se ei ole sitä vaan, että elämässä on tapahtunut tämmöisiä yksittäisiä, joskus aika ikäviäkin asioita, vaan kiinnitetään huomio siihen, että millä tavoin niistä hankalista tilanteista on selvinnyt. Eli mitä voimavaroja on ollut silloin käytössä. Eli silloin näistä sairaskertomuksista tuleekin selviytymistarinoita. Ja mä kehotan kyllä kaikkia, jotka mielenterveysasiakkaiden kanssa työskentelee, niin on sitten kysymys kokemusasiantuntijuudesta tai jostain mistä tahansa asiakkuudesta, niin kannattaa kyllä hyödyntää näitä tarinoita. Eli on todella niiden tarinoiden kautta niin ihmisillä myöskin mahdollisuus luoda uudenlaista todellisuutta tai tulkintoja. Ja tarinat on todella voimaannuttavia. Ja sitten päästäänkin tähän voimaantumisprosessiin, eli sillä tarkoitetaan henkilökohtaista vastuunottoa. Että aika usein sitten mielenterveystyötä tekevät ihmiset on tietysti hyvää tarkoittanut, mutta ovat myöskin sitten tukeneet asiakasta semmoisen holhoavan otteen kautta, eli tavallaan vieneet sitä vastuuta, asiakkaan omaa vastuuta, kuntoutujan omaa vastuuta. Esimerkiksi sillä tavalla, että on haluttu suojella asiakasta, ajateltu, että rajoitukset ja tämän tyyppiset asiat, niin on ettei asiakas tee tyhmyyksiä, vääriä valintoja niin sanotusti. Ja sen kautta niin se ote on ollut joskus aika holhoava. Samoin voisi ajatella, että
asiantuntijat tai auttavaa työtä tekevät, niin ovat myöskin sitten jollakin tavalla ikään kuin ajatelleet sillä tavalla, että he tietää, mikä asiakkaalle on paras. Ja se on myöskin aika vaarallista, koska eihän toisen puolesta voi tietää, ja se myöskin johtaa sitten niihin asioihin, jotka mielenterveystyössä usein tulee vastaan, eli näihin motivaatio-ongelmiin. Ja tässä on joitakin teesejä sitten, millä tavalla sitä motivaatiota pitäisi vahvistaa, eli asiakkaan halua muutoksiin. Eli motivointi hyvin harvoin johtaa motivoitumiseen, eli semmoinen ulkoapäin tullut ikään kuin, no manipulaatio on huono sana, mutta et tietynlainen ulkoapäin tullut motivointiyritykset, niin ne ei välttämättä kyllä johda ainakaan pysyviin muutoksiin. Eli motivoituminen lähtee aina asiakkaan omista tavoitteista ja kiinnostuksen kohteista. Ja tiedetään myöskin, että ne onnistumiskokemukset lisää halua oppia uusia asioita ja lisää vielä niitä uusia asioita. Vertaiskokemukset voi aktivoida muutoshalua, jos sellainen henkilö, jolla on ollut samanlaisia tai jotka on ollut samanlaisessa tilanteessa tai samanlaisia ongelmia heillä on ollut kuin mulla, niin jollakin tavalla sitten, kun hän on niistä asioista selvinnyt, niin se voi myöskin motivoida sitten sitä kuntoutujaa yrittämään aktiivisemmin myöskin niitä muutoksia omaan tilanteeseensa. Me tiedetään myöskin, että toimintaympäristöllä on suuri vaikutus motivoitumisprosessiin. Että jos vaikka asuu kovin kaukana harrastusmahdollisuuksista tai sitten kovin kaukana semmoisista asioista, joihin tuntee kiinnostusta, niin silloin ei välttämättä ne ympäristön virikkeet kyllä ole riittäviä, että se kiinnostus siihen muutokseen heräisi. No, jos me puhutaan sitten aika siis toiveikkuudesta ja uusien merkitysten rakentumisessa, niin kuin tässä toipumisorientaatiossa on aika keskeinen tavoite, niin silloin aika usein on oleellista semmoinen, että pystytään vaihtamaan tietyllä tavalla sitä näkökulmaa niihin asioihin. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi aika niin kuin herkällä korvalla esimerkiksi kuunnella, miten kuntoutuja kertoo, asiakas kertoo omista mahdollisuuksistaan. Ja aika usein näihin sisältyy semmoisia perusoletuksia tai uskomuksia, jotka on jollakin tavalla todellakin, voisi sanoa, vuosien varrella syntyneitä, ja usein ne oletukset ja uskomukset on ollut varsinkin semmoisia, jos siellä on ollut elämässä epäonnistumisia tai niitä menetettyjä mahdollisuuksia, niin ne uskomukset omista mahdollisuuksista on kyllä aika rajoittavia, kielteisiä ja joskus todella niin kuin ahtaita. Kohta siitä sitten lisää. Ja sitten joskus on hyvä myöskin kyseenalaistaa sitä semmoisten syy- ja seuraussuhteiden dynamiikkaa sillä tavalla, että aika helposti tehdään niin kuin asioista semmoisia yksioikoisia päätelmiä, että tämä on se syy ja siitä sitten seuraa ja tätä. Esimerkiksi masennuksen suhteen niin voidaan ajatella, että tietyt asiat nyt aiheuttaa sitä masennusta ja sitten elämästä alkaa kadota tiettyjä asioita, jotka sitten pahentaa sitä masennusta. No, sitten on vielä valintamahdollisuuksien vähäisyys. Olen omassa työssäni aikoinaan, kun olen tehnyt aika paljonkin kliinistä työtä, niin huomannut sen, että mitä enempi ihmisellä alkoi niitä ongelmia olla, niin sen jotenkin ahtaamaksi meni ne valintamahdollisuudet tai ei nähty sitä kaikkea perspektiiviä, mihinkä olisi ollut mahdollisuus, tai missä olisi mahdollisuus tehdä niitä valintoja. Et ikään kuin aina vaan mennään ahtaamalla ja aina vaan voisi sanoa, että niitä valintamahdollisuuksia nähdään vähemmän ja vähemmän, mitä enemmän ihmisillä on ongelmia. Ja se on kyllä, voisi sanoa, ihan väärä lähtökohta, koska ainahan näitä valintamahdollisuuksia on olemassa vaikka kuinka paljon. No sitten jos me puhutaan näistä uskomuksista, niin tässä on tämmöinen Dobbert Dilsin uskomusjärje, tai sanotaan, että hän puhuu loogisista tasoista, ja se, että on tämmöisiä tasoja, niin ei ole tietenkään ihan
sillä ei nyt suurta merkitystä tässä, mutta se mitä hän sanoo, niin hän toteaa, että jos ihmisen nämä kaksi tasoa, mikä on kuvattu, ja jos niiden tasojen välillä on ristiriita, niin se ylempi taso on ratkaiseva. Ja esimerkiksi jos nämä uskomukset ja ihmisen kyvyt ja taidot on ristiriidassa keskenään, se tarkoittaa sitä, että nämä uskomukset silloin on näitä, voisi sanoa, mahdollistavia tai rajoittavia tekijöitä. Jos ne ihmisen uskomukset itsestään omista mahdollisuuksista on kovin kielteisiä, niin silloin hän ei myöskään käytä niitä kykyjä ja niitä taitoja tai niitä potentiaaleja, mitä hänellä olisi olemassa. Ja sen takia näihin uskomuksiin meidän pitäisi kyllä herkällä korvalla niin kuin ottaa kantaa sillä tavalla, että jos ihminen rupeaa kertomaan, että hän ei pysty tai hän ei koskaan voi sitä saavuttaa, niin ne on syytä kyllä kyseenalaistaa ne uskomukset ja katsoa, että mikä faktapohja siellä todellisuudessa on. Nämä uskomukset on usein varhain syntyneitä ja niitä on vaikea tavoittaa, mutta itse kullakin nämä uskomukset on olemassa omista chanceista ja oppimisen mahdollisuuksista, niin niiden laajentaminen myöskin tuo, tai niiden muuttuminen positiivisemmaksi, niin tuo esiin myöskin ihmisillä näitä omia vahvuuksia paremmin. Ja sitten on tämä syy- ja seuraussuhteiden ongelmatiikka, eli aika usein puhutaan uupumisesta tai masennuksesta, niin me ajatellaan sillä tavalla, että se näkyy voimavarojen kulumisena ja sitten se näkyy myöskin sen, kun voimavarat kuluu, niin sieltä ilo alkaa kadota elämästä eikä tule näitä onnistumiskokemuksia eikä sosiaalisia kontakteja. Ei ole uskoa tulevaisuuteen, ei ole harrastuksia, ei enää nautintojakaan. Mutta kysymys nyt kuuluu, että kumpi tässä on kana ja kumpi on muna. Että jos se onkin sillä tavalla, että kun ihmisen elämästä katoo nämä iloa tuottavat tai hyvät asiat, niin se alkaakin näkyä voimavarojen kulumisena. Eli näkisin, että tässä on kyseessä tämmöinen kehä, joka vahvistuu vuosia tai vähitellen, että jos me halutaan auttaa ihmisiä, niin meidän pitäisi heidän kanssa sitten miettiä sitä, että mitkä on niitä asioita, jotka tuo siihen elämään sitä iloa, tai mistä niitä nautintoja löytyy ja mistä löytyy uskoa tulevaisuuteen. Eli meidän pitäisi pystyä murtamaan tämmöinen, voisi sanoa, ihmisen voimavaroja kuluttava kehä. Eli usein me tarvitaan sitten, tai pitäisi löytää tämmöistä positiivista stressiä, vaikka useinhan me nähdään, että stressi on negatiivinen asia, mutta tämmöinen positiivinen stressi on taas semmoinen juttu, joka pistää ihmiset, tai ne innostaa ihmisiä ja luo tietynlaista halua myöskin muuttaa asioita parempaan suuntaan omakohtaisesti. Ja tässä on positiivisen stressin tämmöisiä lähteitä, että voi tehdä itse valintoja tai siis on autonomia riittävästi. Se homma tai toiminta on mielekästä, siinä on joku tämmöinen salattukin tarkoitus, joskus kokee nauttivansa toiminnasta, saa hyvää oloa ja tietysti sitten, että se on jotenkin palkitsevaa. Eikä riitä, että nämä positiivisen stressin kokemukset on ainutkertaisia, vaan jollakin tavalla siihen kaipaa sitä pysyvyyttä. No sitten tästä osallisuudesta, eli tässä on yksi määrittää, on mun oma määritelmä osallisuudesta, eli osallisuuden kokemus tarkoittaa kuulumista tai liittymistä sellaiseen ryhmään tai toimintaan, missä tulee hyväksytyksi ja ymmärretyksi, tai jossa voi jakaa sitten näitä omia kokemuksia ja tunteitaan. Ja osallisuuteen tietysti liittyy se yhteyden luominen ja säilyttäminen ihmisiin ja toimintoihin ja asioihin, jotka on siis itselle merkityksellisiä. Ja mikä tahansa tämmöinen toiminta tai ryhmä tai asia, mihinkä usein me ikään kuin myöskin voidaan ohjata ihmisiä tarkoituksellisesti ja tavoitteellisesti, niin ei sillä ole merkitystä tai ei tuota sitä toivottua tulosta, jos ei se ole sen ihmisen itsensä kannalta merkityksellinen, jos ei hän arvosta sitä asiaa. Ja osallisuus tarkoittaa myöskin yhteyttä siis tarvittaviin palveluihin ja mahdollisuutta siihen, että voi osallistua esimerkiksi oman hoitonsa riittävällä tai oman kuntoutumisensa riittävällä intensiteetillä ja tulee kuulluksi. Et jos näitä yhteyksiä ei ole, niin silloin tietysti se syrjäytymisen vaara, osattomuus on kyllä
se riski on olemassa ja mitä enemmän näitä asioita puuttuu ihmisen elämästä, niin sen suurempi on sen syrjäytymisen riski. No, toipumisorientaation mukaisella työotteella me pyritään tietysti vahvistamaan asiakkaan osallisuutta ja tässä on joitakin, voisi sanoa, tämmöisiä keskeisiä konsteja. Meidän on tärkeää, että kartoitetaan asiakkaan selviytymisen kannalta keskeisiä sosiaalisia verkostoja ja myöskin yritetään aktivoida niitä. Tai sitten, että tuodaan sitä vertaistukea, tarjotaan sitä vertaistukea ja mahdollisuutta siihen entistä enempi. Ja tietysti sitten jollakin tavalla myöskin sitä, että asiakkaan vaikutusmahdollisuudet hänen palveluihin, tarvitsemiinsa palveluihin ja niiden sisältöihin ja muotoihin on olemassa. Ja sitten yritetään myöskin virittää sen asiakkaan kiinnostusta erilaisiin kansalaistoiminnan muotoja kohtaan. Ei pelkästään siis mietitä sitä, että auttaako hoito tai se joku interventio, vaan mietitään myöskin sitä, että mitä muuta sen, niin kuin sanotaan, hoidon ja kuntoutuksen ulkopuolella on semmoista, joka voisi auttaa ihmistä. Eli todellakin toipumisprosessin kannalta niin erityisen tärkeä asema on vertaistuella ja kokemusasiantuntijatoiminnalla, koska sen kautta voivat todentua todella monet osallisuuden muodot. No, käytännössä toipumisorientaatio siis edellyttää ensinnäkin luottamuksellista yhteistyösuhdetta. Se on tietysti kaiken auttamistyön ydin, mutta erityisen suuri merkitys silloin on toipumisorientaatiossa, koska jos se luottamus on vahva, niin silloin myöskin asiakas pystyy ja uskaltaa kertoa omista haaveistaan ja omista unelmistaan ja omista tavoitteistaan. Että jos sitä luottamusta ei ole, niin ei usein myöskään sitä haavemaailmaa tai unelmamaailmaa niin ei tuoda esiin. Yhteisen kielen löytämistä ja yhteisen ymmärryksen saavuttamista. Todella on tärkeää se, että asiakas ymmärtää, mitä auttamistyötä tekevä ihminen, miten hän asioista kertoo ja ymmärtää niiden asioiden merkityksen. Ja voi tehdä sitten omalla tavallaan myöskin niitä kokemuksia. Et jos me puhutaan vain häiriökielellä asioista, niin se luo myöskin sitä todellisuutta eri tavoin kuin että jos me puhuttaisiin voimavaroista asiakkaan kanssa. Et voimavarakieli, niin se myöskin muokkaa sitä todellisuutta vähän toiseen suuntaan silloin, kun jos me puhutaan vain näitä niin kuin häiriöiden ehdoilla asioista. Ja sitten asiakkaan tukemista omien tarpeiden, päämäärien, unelmien ja tulevaisuuden suunnitelmien löytämisessä ja niiden huomioimista sitten, kun elämää suunnitellaan. Ja sitten on todella tärkeää, että on olemassa tämmöinen organisaatiokulttuuri, joka myöskin joka on sisäistänyt sitten näiden toipumisorientaation keskeiset periaatteet sillä tavalla, että siellä todella koko organisaation tasolla toimitaan toipumisorientaation mukaisesti. Että varmaan yksittäinen työntekijä voi toimia, mutta jos se muu organisaatio, muu työyhteisö ei ymmärrä, mistä toipumisorientaatiossa on kysymys, niin silloin se, voisi sanoa, toimii hyvin vajavaisesti toipumisorientaation näkökulmasta ja asiakkaan auttamisen näkökulmasta. Ja tietysti sitten näitä kansalaisoikeuksien ja sosiaalisen, niin kuin sanotaan, inkluusion. On ehkä vähän turha fiini sana, mutta tarkoittaa siis, että sitä osallisuutta pystyttäisiin edistämään toipumisorientaation kautta, eli olisi mahdollisuuksia osallistua erilaisiin toimintoihin, joilla on merkitystä sille asiakkaalle ja kuulua erilaisiin yhteisöihin. No vielä sitten hiukan tästä työstä, eli kun puhutaan työstä, niin meidän yhteiskunnassahan se on hyvin keskeisellä siellä, eli aika usein se ihmisen ikään kuin merkityskin arvioidaan sen työn kautta, ja nämä arvot, mitkä meillä on, niin ne on hyvin työkeskeisiä. Yritteliäisyyttä arvostetaan ja semmoista sinnikkyyttä arvostetaan ja tuloksen aikaansaamista arvostetaan.
Eli ihmisen arvo usein määritellään sen työn kautta. Ja aika usein esimerkiksi käy sillä tavalla, että ihmiset kokee, että he on aika lujillakin siinä työssä ja joskus sitten jopa se työ saattaa täyttää sen elämän niin täysin, että sieltä halutaan sitä työkeskeisyydestä pois, mutta se on joskus aika vaikeaa. Esimerkiksi nämä lottotutkimukset on osoittanut, että ihmiset usein, kun he kertoo, että mitä he teki, tai kun on tutkittu sitä, kun ihmiset on voittanut lotossa isoja potteja, niin he ovat, monet ovat jääneet sitten pois työelämästä, mutta onkin se elämä muuttunut aika merkityksettömäksi ja tullut tietynlainen arvoristiriita sitten vastaan, että sitten on kuitenkin haluttu jatkaa sitä työn tekemistä. Työn tekemiseen liittyvät uskomukset, mihin pystyy, mitä osaa, mitä voi oppia. Joo, ja sitten motivaatiot, minkälaisia tavoitteita voi saavuttaa ja minkälaisia tarpeita voi sen työn kautta tyydyttää. Tässähän tietysti esimerkiksi tämä Maslowin vanha tarvehierarkia on aika keskeinen, että työssä pitäisi todella monenlaisia tarpeita voida tyydyttää, että se olisi ihmiselle merkityksellistä. Tässä on joitakin klubitalotoimintaan liittyviä tutkimustuloksia. Että klubitalotoiminnassa on tavoitteena, että ihmiset voi harjoitella asioita, jotka sitten on heille tärkeitä työelämän palaamisen suhteen. Ja vaikkei se tavoite olisikaan aina sinne työelämän palaamiseen niin jollakin tavalla sitten se arki sitten siellä klubitaloilla voi olla aika merkityksellinen siinä mielessä, että siellä voi kuitenkin harjoitella niitä tehtäviä, jotka liittyy erilaisiin oman mielenkiinnon kohteisiin, nimenomaan työn suhteen. Ja nämä tulokset ovat olleet todella myönteisiä. Ja itse asiassa klubitalojen toimintafilosofia on hyvin lähellä myöskin sitten tämmöistä toipumisorientaation näkemystä. Ja lopuksi sitten vielä työ- ja kuntoutumisen suhteista. Et tietysti ollakseen kuntouttavaa, sen työn pitää olla sen kuntoutujan kokemusmaailmasta käsin katsottuna aika mielekästä ja siihen pitää liittyä oppimiseen ja niitä onnistumisen kokemuksia. Niin kuin yrittänyt jo tässä aikaisemmin siitä puhua ja todentaa. Ja työn tuottamien onnistumisten kautta niin kuntoutujan uskomuksen myöskin omista mahdollisuuksista toivottavasti vahvistuu ja laajentuu, jolloin sitä uskalletaan asettaa elämälle myöskin niin kuin suurempia tavoitteita ja myöskin tuoda niitä haaveita esiin. Ja koska sitten meidän työkeskeisessä yhteiskunnassa, niin tämä ihmisarvo, niin kuin totesin, niin mitataan työn kautta, niin työn tekeminen ja siinä onnistuminen, se voi merkitä kuntoutujalle isoa oman merkityksellisyyden uudelleen löytämistä, jos se on ollut kadoksissa. Mutta sitten taas me tiedetään, että mikä tahansa työn tekeminen ei lisää kuntoutujan oman arvon tunnetta tai vahvista sitä itsetuntoa, että sillä työllä pitää olla todellakin semmoinen, voisi sanoa, merkitys, että se jollakin tavalla sitten vahvistaa sen kuntoutujan omaa tai vastaa niihin kuntoutujan omiin tarpeisiin. Eli yhteenvetona, jos toteaa, niin työn pitää olla sellaista, että se vastaa kuntoutujan tarpeita ja voimavaroja. Ja tämä puolesta edellyttää sitä, että nämä tarpeet ja voimavarat on oltava tiedossa. Ja niistä on keskusteltava yhdessä kuntoutujien kanssa. Ja nämä löydetään yhdessä hänen kanssaan, ja niitä ei siis ulkopuoliset voi määritellä. Ja jos yritetään määritellä ulkopuolelta niitä, niin se ei sitä motivaatio sitten kyllä lisää millään tavalla. Kiitoksia. Kiitos paljon, Esa. Täältä tuli kommentti, julkaisen sen ja luen. Elikäs Liisa Väänänen Rovaniemen neuvokas Jokos-hankkeesta niin kommentoi, että kuuluminen esimerkiksi yhdistystoimintaan tai lähteminen vapaaehtoistoimintaan on hyvä väylä matkalla autetusta auttajaksi. Juuri tulossa sosiaalisen osallisuuden ja kansalaisyhteiskuntaan kuulumisen näkökulmassa sekä polutuksessa työelämään. Haluatko, Esa, kommentoida vapaaehtoistoimintaan liittyvää osallisuutta? Vapaaehtoistoimintaan liittyvä osallisuus on hyvin tärkeä osallisuuden muoto, koska sen kautta sitten myöskin voisi sanoa niin kuin ihmisen
tietynlainen tämmöinen niin kuin omakohtainen kokemus siitä, että voi olla toisille hyödyksi ja avuksi, niin se on jopa tunnetusti semmoinen asia, joka liittyy onnellisuuteen. Että vapaaehtoistyön tekeminen on tutkitusti semmoinen, että se jopa lisää ihmisten onnellisuuden kokemusta ja myöskin siitä, että voi olla osallisena semmoisissa asioissa, jotka on itselle tärkeitä. Ehkä toi on se kesken. Kiitos, Esa. Nyt täältä tulee vain kiitos erinomaisesta esityksestä. Ja meillä on toinen puhuja, Helka Raivio, niin ilmoitti, että hänellä olisi Esalle kysymys. Niin ole hyvä, Helka. Kiitos, Johanna. Mua viehättää tämä toipumisorientaatio hyvinkin paljon, koska mä näen, että sillä on potentiaalia useampien eri kohderyhmien kanssa. Mä toisin esimerkiksi työttömyyteen liittyen. Noin tasan 30 vuotta sitten mä valmistuin, tai siis niin, kirjoitin ylioppilaaksi, ja silloin lama rupesi runtelemaan Suomea. Ja mä kirjoitin ylioppilaaksi suoraan työttömyyskortistoon ja toimeentulotukiasiakkaaksi. Ja siinä meni sitten kyllä jokunen vuosi, ja multa katosi nämä, sä mainitsit nämä henkilökohtaisen toipumisen prosessit, että kyllä siinä katosi unelmat ja toiveet ja se positiivinen näkemys itseen. Ja sitten aika pitkä polku oli kyllä työstettävänä, ja se voimaantuminen ja vastuunotto vei jonkun aikaa. Et miten sä sanot, mikä sun näkemys on, että minkälaisiin kohderyhmiin toipumisorientaatio on hyvä? Tuohon on helppo vastata, että se on meille kaikille hyvä. Eli on ihmisillä psyykkinen ongelma tai päihdehäiriö tai siis somaattisen terveyden ongelma tai mikä tahansa juttu, tai sitten että puhutaan sosiaalipuolen, vaikka nyt työttömistä tai henkilöistä, jotka ovat köyhiä tai kokevat itsensä kovin köyhiksi, niin kyllä kai se on todella tärkeää, että se kaikessa auttamistyössä, kaikessa sosiaalisen tuen antamisessa, niin pitäisi kuitenkin jollakin tavalla voida hyödyntää näitä toipumisorientaation prosesseja sillä tavalla, että se ihmisarvo niin kuin vahvistuu tai ihmisen oma kokemus siitä, että hänellä on elämässä paljon asioita, joita kannattaa tavoitella. Ja ehkä myöskin sillä tavalla, että ihminen jollakin tavalla oivaltaa sen, että hän ei välttämättä aina ihan yksin pärjää. Ja silloin tietyllä tavalla, niin kun sitä apua tarvii, niin silloin pitäisi myöskin totta kai itse pystyy määrittelemään se, että minkälaista apua tarvii. Ja sen takia niin semmoinen kuin osallisuus esimerkiksi siinä, että minkälaisia palveluita mielenterveyden vahvistamiseksi tai työttömyydestä pois pääsemiseksi, niin ihminen tarvitsee ja millä ehdoilla hän niitä ikään kuin hyväksyy, niin ne on todella keskeisiä asioita. Ja jos ajatellaan nyt sit tavallista ihmistä, joka nyt ei, tai jokainen me jossakin vaiheessa elämässä niitä ongelmia kohdataan, niin joka tapauksessa niin nämä kaikki toipumisprosessien ikään kuin otsakkeet, kumppanuudet, elämän merkitysten löytämiset, voimaantumisen jutut ja tämmöiset, niin niillä on suuri merkitys, koska ne on liittyy myöskin semmoiseen käsitteeseen kuin positiivinen mielenterveys. Ja positiivinen mielenterveys on käsite, joka on syntynyt vähän niin kuin vastapainokselle, voisi sanoa kliiniselle mielenterveyskäsitteelle, jolloin niin kuin nähdään mielenterveyshäiriöiden näkökulmasta. Mutta nämä toipumisorientaation näkemykset lähtee juuri siitä, että mielenterveys on jotakin muuta, tai sanotaan, että se on ainakin jotakin muutakin kuin pelkästään että mielenterveysongelmien puuttumista. Ja silloin tämä huomion kiinnittyminen nimenomaan näihin voimavaroihin, niin se myöskin vahvistaa ihmisten tätä positiivista mielenterveyttä. Ja positiivinen mielenterveys voi toimia sitten puskurina taas elämän monissa tämmöisissä ongelmatilanteissa, eli se suojaa myöskin ihmistä, niin kuin sanotaan, tämmöisten ongelmien seurauksilta. Että jos ihmisillä on vahva positiivinen mielenterveys, niin,
niin hän kestää myöskin stressaavia elämäntilanteita paremmin. Et tietyllä lailla tämmöinen, että mä en niin kuin kauheasti lähtisi erittelemään sitä, että kelle toipumisorientaatio sopii ja kelle ei, että se kaikissa ihmisten auttamispalveluissa on sitten kysymys mielenterveydestä tai työttömyydestä tai tämmöisestä, niin tämmöisellä toipumisorientaatiotyöotteella niin varmaan voidaan aika hyvin auttaa ihmisiä. Mutta se vaatii usein myöskin harjoittelua, että me ei ole totuttu siihen ikään kuin kääntämään näitä, voisi sanoa, kielteisiä asioita, jotka usein liittyy näihin ongelmiin, niin semmoiseksi myönteiseksi puheeksi ja ehkä joskus pidetään hieman niin kuin, tai sanotaan, että sitä arvoa ei nähdä kovinkaan helposti, mikä tämmöisellä voimavarapuheella sitten loppujen lopuksi on. Vastasinko yhtään siihen, mitä sä tarkoitit kysymyksellä? Kyllä, mä sain vastauksen. Kiitos. Sitten kiitämme paljon Esaa ja siirrymme seuraavaan puheenvuoroon, joka onkin projektipäällikkö Helka Raivion puheenvuoro aiheesta jokaisen oikeus työhön. Millaista tukea tuetun työllistymisen työhön valmennuksesta? Ole hyvä, Helka. Nopeasti. Kiitos Esa siis loistavasta esityksestä. Mä oon, kuten tuossa jo sanoin, niin tosi ilahtunut siitä, että mä näen potentiaalia tosi monen meidän ihmisen kohdalla hyötyä tästä toipumisorientaatiosta. Ja miksi mä halusin nostaa tämän esiin on just se, että Johanna sanoi tuossa alussa, että me toteutetaan tämä miniseminaari ja tämä koulutus, tuetun työllistymisen työvalmennuksen koulutus yhteistyössä tuon työkykyohjelman niin sanotun kakkosprojektin porukan kanssa. Ja mä näen, että tässä on niin kuin, tässä on nimenomaan se clue siihen, että miten me saadaan näitä palveluita paremmin meidän ihmisiä palveleviksi. Eli tämä toipumisorientaatio on voimakas viitekehys, johon mä mielelläni tukeudun myös tässä työhönvalmennuksen prosessissa. Mitä mun esityksessä, niin käydään hyvin nopeasti läpi, mikä on IPS-kehittämishanke. Sivutaan tämmöistä osallistavien työmarkkinoiden käsitettä ja siihen liittyen myös osallistavaa työllisyyspolitiikkaa. Puhutaan siitä, mikä on meidän jokaisen oikeus työhön ja erityisesti suhteessa, mikä tämä oikeus on, kun me puhumme niin sanotusti heikossa tai haavoittuvassa työmarkkina-asemassa olevista ihmisistä. Sitten tarkastellaan tätä tuetun työllistymisen työhönvalmennusta suhteessa perinteisen ammatillisen kuntoutuksen käytänteihin ja sitten käydään lopulta koko menetelmä lyhykäisyydessään läpi. No, Outi aluksi totesi jo, että tämä IPS-kehittämishanke kuuluu tähän laajempaan mielenterveysstrategian kokonaisuuteen. Eli meidän tavoitteena on toteuttaa tämän strategian työelämään kuntouttavien palvelujen sisällöllistä ja toiminnallista uudistusta. Se tarkoittaa sitä, että meidän alueellisessa kokeilussa otetaan käyttöön tutkimusnäyttöön perustuva IPS-toimintamalli. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että työllistymisen tuen ja psykiatrisen hoidon ja kuntoutuksen ja työllistyvien osalta myös työterveydenhuollon palveluista muodostetaan tämmöinen toisiaan tukeva palveluprosessi. Meillä on alkuvaiheessa mukana 3 alueellista kokeilua, eli Helsingin kaupungin psykoosipalvelut yhteistyössä Helsingin kaupungin työllisyyspalvelujen kanssa. Sitten on HUS-psykiatria yhteistyössä Uudenmaan TE-toimiston kanssa ja Pohjois-Karjalan sote-kuntayhtymä Siun sote yhteistyössä Joensuun kaupungin työllisyyspalvelujen kanssa. Ja mä sanon, että alkuvaiheessa mukana nämä 3 alueellista kokeilua siksi, että tiedossa on, että STM valmistelee täydennyshakua nyt keväälle 2021, että me toivotaan mukaan uusia kumppanuusalueita. Meillä on nyt alkuvaiheessa painotus psykoosisairauksia sairastavissa asiakkaissa, mutta tämän täydennyshaun kautta me todennäköisesti toivottavasti saadaan myös muita mielenterveyshäiriöihin sairastuneita henkilöitä mukaan. Mitkä meidän kehittämishankkeet tavoitteet on? Ensisijaisesti mielenterveyden häiriöihin sairastuneiden henkilöiden työmarkkinoille pääsyn, paluun ja siellä pysymisen edistäminen. Meillä on työllisyyteen
ja taloudellisen toimeentulon kohentumiseen liittyviä tavoitteita. Eli alueellisiin kokeiluihin osallistuvien, he työllistyvät eri mittaisiin ja erityyppisiin työsuhteisiin. Heidän osaaminen ja työpanos on niin yhteiskunnan kuin työnantajienkin käytössä. Ja heidän kokonaisansionsa lisääntyy niin, että tämmöinen täydentävien sosiaaliturvaetuuksien tarve vähenee. Meillä on myös hyvinvointitavoitteita ensisijaisesti liittyen koetun terveyden ja elämänlaadun kohentumiseen, työ- ja toimintakyvyn vahvistumiseen ja oman toimijuuden ja tämmöisen yhteiskunnallisen osallisuuden lisääntymiseen. Näihin hyvinvointitavoitteisiin liittyy myös se, että toimintaan osallistuminen ja työllistyminen tukee näihin kokeiluihin osallistuvien kuntoutumista ja vähentää siten riippuvuutta hoitojärjestelmästä. Meillä on myös ammattilaisen osaamiseen liittyviä tavoitteita, eli kehittämishankkeen aikana psykiatrisen hoidon ja kuntoutuksen ammattilaisten ymmärrys siitä, että mikä se työn merkitys osana sitä kuntoutumista on, syvenee, kun ne työllistymiseen liittyvät kysymykset otetaan osaksi sitä hoitoa. Tämän lisäksi meidän työllistymistä tukevissa palveluissa työskentelevien ymmärrys ihmisistä, joilla on erityisiä tarpeita, lisääntyy, ja näitä palveluita, työllistymistä tukevia palveluita osataan paremmin räätälöidä ihmisten yksilöllisiä tarpeita vastaaviksi. Lopputavoitteena meillä on se, jotta me tehdään tätä yhteistyötä tuon työkykyohjelman kanssa, että tämä tuetun työllistymisen työhönvalmennus leviää laajemmalle Suomessa. Eli tavoitteena on se, että asiakkaat saa työhönvalmennusta, joka on vaikuttavaa ja laadukasta huolimatta siitä, minkä järjestelmän kautta he tätä palvelua saa. Kehittämishankkeessa toteutetaan arviointitutkimus, joka tukee tämän toiminnan juurruttamista suomalaisiin rakenteisiin. Monta kertaa jo on todettu, että yhtymäpintoja on erityisesti tähän työkykyohjelmaan. Sen lisäksi meidän tulee huomioida erilaiset yhteistyökuviot työllisyyden edistämisen kuntakokeilujen kanssa, jotka käynnistyy nyt maaliskuun alussa. Sen lisäksi tämä isompi rakenne, tulevaisuuden sote-keskusohjelma ja sen sisällä myös sosiaalihuollon kehittämisohjelma ja kuntoutuksen kehittäminen on taustalla ja on huomioitava myös sosiaaliturvauudistus. Työkykyohjelman ja IPS-kehittämishankkeen yhteisenä tavoitteena on siis käytännössä osatyökykyisten ja pitkäaikaistyöttömien henkilöiden työllisyyden lisääminen ja edistäminen ja heidän etuuksiensa ja palveluidensa varmistaminen. Nämä tavoitteet liittyvät keskeisesti tämmöisen Inclusive Labor Markets osallistuvat työmarkkinat -käsitteen ympärille tai sisälle. Ja tällaiset osallistuvat työmarkkinat tuli käsitteenä esiin tuossa jo 6 vuotta sitten, kun mä tutkin tämmöisiä eurooppalaisia osallisuus- ja työllisyyspoliittisia politiikkapapereita ja suosituksia. Se on ollut vahvasti mukana 2010-luvun ajan tässä Eurooppa 2020 -kasvustrategian suosituksissa, jota unioni on antanut jäsenmailleen. Kotimaisiin suosituksiin tämä käsite tuli vasta itse asiassa vuoden 2018 lopussa. Tämmöinen Tuija Oivonen Raija Kerättären selvityshenkilöiden raportti osatyökykyisten reitit työllisyyteen nosti sen aika voimallisesti suomalaiseen keskusteluun. No, mihin nämä osallistuvat työmarkkinat liittyy? Niin ne liittyy Euroopan tavoitteeseen, joka on siis täystyöllisyyden tavoite. Sillä tarkoitetaan sitä, että työllisyysaste pyritään nostamaan jäsenmaissa 75% hujakoille. Ja tämä on myös Sanna Marinin tavoitteena ollut. Toki meillä on jo useamman hallituksen ohjelmissa ollut kirjauksia esimerkiksi liittyen osatyökykyisten työllisyyden edistämiseen. Ja taustalla on, että on haettu ratkaisuja ikääntymisestä ja eläköitymisestä johtuviin muutoksiin huoltosuhteessa ja työvoiman vähenemiseen. Käytännössä on tavoiteltu sitä, että saadaan olemassa oleva työvoimareservi käyttöön. Ja on puhuttu nimenomaan näistä heikossa tai haavoittuvassa työmarkkina-asemassa olevien ryhmien työllistämisen tärkeydestä. No, näiden EU:n osallisuus- ja työllisyyspoliittisten suositusten
sisällä voidaan kuitenkin löytää tai tunnistaa kuitenkin kaksi toisistaan aika eri, toisistaan aika vahvastikin poikkeavaa linjaa tai diskurssia, tämmöistä puhetapaa, jotka tulee erityisesti esiin silloin, kun me tarkastellaan, että mikä on se keskeinen moraalinen ongelma, joka niissä politiikkasuosituksissa paikannetaan, ja mitkä on se moraalisen ongelman motivoinnit ja perustelut, mitä politiikkatoimien tavoitteita asetetaan, minkälaiset on kohderyhmät ja mitkä on ne käytössä olevat tai valitut välineet tai keinot. Ja me katsotaan näitä kahta diskurssia, niin sieltä siis hahmottuu tämmöinen sosiaalisia ihmisoikeuksia korostava linja ja sitten toisaalta tämmöinen aktivoinnin ja vastikkeellistamisen linja, joista meidän täytyy olla tehdessämme tätä työtä niin kuin aika tietoisia molemmista. Eli siellä ihmisoikeuksia korostavan linjan moraaliseksi ongelmaksi hahmottuu työpaikkojen puute, eli se työtä haluava ei pääse töihin. Ja kun me perustellaan niitä politiikkatoimia, joita me valitaan tällä linjalla, niin ne on tämmöisiä hyvinvointivaltiollisia perusteluita yhteiskunnan sosiaaliseen eheteen liittyen. Me puhutaan laajoista universaaleista palveluista ja etuuksista. Tämmöinen dekommodifikaatio, joka tarkoittaa sitä, että pyritään vähentämään ihmisten niin kuin tämmöistä markkinariippuvuutta. Eli meillä on jokaisella tietty oikeus toimeentulon tai niin kuin itsemme toimeenpanoon toteuttamiseen huolimatta siitä, mikä meidän asema on työmarkkinoilla. Me puhutaan kansalaisten oikeuksista ja monimuotoisuudesta, ja mottona voidaan sanoa, että kaikkien työpanoksella on arvoa. Tavoitteena on silloin yhteiskunnallisen osallisuuden lisääminen nimenomaan yhdenvertaisuutta korostamalla. Ja tällaisen ihmisoikeuksia korostavan linjan keskeisiä kohderyhmiä ovat esimerkiksi vammaiset henkilöt ja osatyökykyiset. Me käytetään sosiaalietuuksia ja palveluita tässä tavoitteessa niin kuin etenemiseksi. Me vaikutetaan työmarkkinoiden rakenteisiin ja me pyritään luomaan työpaikkoja. Taustalla tämmöinen equal opportunities, tasa-arvoiset mahdollisuudet ajattelu. Kun taas täällä aktivoinnin ja vastikkeellistamisen linjalla, niin moraaliseksi ongelmaksi hahmottuu passiiviset tai passivoivat etuudet. Eli jostain syystä katsotaan, että se etuuksia saava ei nyt syystä tai toisesta hakeudu töihin. Ja nämä perustelut on tämmöisiä kilpailukykyyhteiskuntaan liittyviä. Puhutaan jatkuvan kasvun tavoitteista tai niukkenevista resursseista. Puhutaan kestävyysvajeesta, etuusloukkojen välttämisestä. Siellä on nämä aktivointipolitiikan käytänteet ja kansalaisen velvollisuudet korostuu. Rekommodifikaatioilla tarkoitetaan taas sitä ihmisen riippuvuutta niistä työmarkkinoista. Tämä riippuvuus työmarkkinoista vahvistuu. Tavoitteena on siis koko työvoimareservi käyttöön ja mottona tämmöinen, että kaikkien täytyy osallistua. Ja se yhteiskuntaan osallistuminen tapahtuu ikään kuin näitä velvollisuuksia korostamalla. Kohderyhmiksi hahmottuu useimmiten erityisesti pitkäaikaistyöttömät, mutta myös esimerkiksi maahanmuuttajataustaiset henkilöt ja syrjäytymisvaarassa olevat nuoret. Työvälineillä meillä on sen yksilöön ja hänen työllistettävyyteensä vaikuttaminen, sen yksilön muokkaaminen, tämmöinen employability-ajattelu ja voimakkaasti myös eri sosiaali- ja työttömyysturvaetuuksien vastikkeellistaminen. No, kun me puhutaan näistä kahdesta linjasta, niin sieltä voidaan hahmottaa se, että jos tämä dikotomia oikeus vai velvollisuus työhön vai oikeus tai velvollisuus onkin toimenpiteeseen. Ja siellä vammaispoliittisessa painottavassa linjassa oikeus työhön ja ne yhdenvertaiset mahdollisuudet osallistua työmarkkinoille tuottavaan toimintaan nousee keskeisiksi. Ja nämä on vahvasti taustalla niin tämän IPS-kehittämishankkeen kuin myös työkykyohjelman motivoinneissa. Työttömyys tai työtä vailla oleminen ei kuitenkaan yhtä lailla artikuloidu tämmöiseksi perusta- ja ihmisoikeuskysymykseksi, kun me puhutaan muista heikossa tai haavoittuvassa asemassa olevista ryhmistä. Kun me selitetään vammaisten henkilöiden työttömyyttä tai alhaista työllisyyttä, niin se painotetaan useimmiten rakenteellisia tekijöitä, ja me huomioidaan myös esimerkiksi yhteiskunnan asettamat toiminnan rajoitteet, kuten asenteet tai jostain syystä toimimaton palvelujärjestelmä. Muiden heikossa työmarkkina-asemassa olevien ryhmien kohdalla
Me etsitään sitä työttömyyden syytä tosi herkästi siitä yksilöstä itsestään. Hänen ominaisuuksistaan tai hänen tekemistään valinnoista johtuvina, jolloin myös ne ratkaisut, ne toimenpiteet, joita me lähdetään toteuttamaan, niin katsotaan, että ne lähtee henkilöstä itsestään ja kohdistuu hänen itseensä. Näissä EU-politiikkapapereissa ne paikannettiin haavoittuvaan työmarkkina-asemaan melkoinen joukko ihmisiä. Siellä oli naiset, heikosti koulutetut henkilöt, työttömät, nuoret, ikääntyneet työnhakijat, vammaiset, mielenterveyskuntoutujat, vähemmistöryhmät, kuten maahanmuuttajat ja romaanit. Ainoa ryhmä, joka sieltä nyt tuntuu olevan niin kuin turvassa työmarkkinoilla ilman, että tarvitaan niin kuin toimenpiteitä hänen asemansa jotenkin vahvistamiseksi, tuntuu olevan tämmöinen nuorekkaan keski-ikäinen ja valkoinen terve mieshenkilö. Eli meidän täytyy tunnistaa tämmöinen moniperustainen syrjintä ja erilaisten päällekkäisten ja risteävin luokittelujen ja valtarakenteiden vaikutus siellä työmarkkinoilla. Eli tämmöinen nykytermeen sanotaan intersektionaalisuus. No, eurooppalaisessa osallisuus- ja työllisyyspoliittisessa linjauksessa tuen saaminen myös työpaikalle on nostettu suositeltavan toimenpiteenä esiin. Ja tässä tarkoitetaan nimenomaan tätä tuetun työllistymisen työhönvalmennuksen käyttöönottoa ja laajentamista. Tuettu työllistyminen on tunnistettu sellaisena prosessina, joka sopii kenelle tahansa työllistyjälle, jonka työllistymiseksi työvoimahallinnon tai muut palvelujärjestelmän toimenpiteet ei ole olleet riittäviä. Mikä on sen suhde työhön muuhun ammatillisen kuntoutuksen työvalmennukseen ja työllistymistä tukeviin palveluihin? Ammatillisen kuntoutuksen määritelmä ja palvelut ja niihin pääsyn kriteerit vaihtelevat vahvasti järjestäjittäin. Eli Kelan ammatillisesta kuntoutuksesta säädetään kuntoutusetuuksista ja kuntoutusrahaetuuksista annetussa laissa. Se on tarkoitettu henkilöille, joilla ei ole oikeutta työeläkelaitosten tai tapaturmaa liikennevakuutuslaitosten ammatilliseen kuntoutukseen. Työvalmennus kuuluu Kelassa työllistymistä edistävän ammatilliseen kuntoutukseen niin sanottu TEAK-palvelu, jossa työvalmentaja tukee palkallisen työpaikan hakemisessa ja aseman vakiinnuttamisessa työmarkkinoilla. Palvelua tuottaa Kelan hyväksymät palveluntuottajat ja palvelun kesto on rajattu 3–21 kuukauteen. Työeläkelaitosten ammatillista kuntoutuksesta säädetään työeläkelaissa. Tarkoitettu henkilöille, joilla on oikeus työeläkekuntoutukseen, ja työhönvalmennusta voidaan käyttää, jos uusiin työtehtäviin siirtyminen edellyttää työkokeilua pitkäkestoisempaa työpaikalla tapahtuvaa perehtymistä ja opettelua. Palvelua tuottaa työeläkelaitosten kilpailuttamat palvelutuottajat, mutta sitä voidaan toteuttaa myös sopimalla työnantajan, kuntoutujan ja työterveyshuollon edustajan ja kuntoutusasiantuntijan kesken. Tämä palvelu on myös rajoitettu 3–12 kuukauteen. Joissakin tilanteissa sitä voidaan tarjota pidempään. Tapaturma- ja liikennevakuutuslaitosten järjestämästä ammatillisesta kuntoutuksesta säädetään työtapaturma- ja ammattitautilainsäädännössä ja liikennevakuutuslainsäädännössä. Tarkoitettu henkilöille, joiden kuntoutustarpeen syynä on työtapaturma, ammattitauti tai liikennevahinko. Työvalmennuksen tavoitteena on lisätä osaamista suunniteltuun tehtävään ja tukea työelämässä jatkamista tai työhön paluuta, kun terveydentila heikentää työkykyä. Palvelusta vastaa tapaturma- ja liikennevakuuttajien kilpailuttamat kuntoutuksen palveluntuottajat ja palvelun kesto sovitaan henkilökohtaisen suunnitelman mukaan. TE-hallinnossa työhönvalmennuksesta säädetään julkista työvoima- ja yrityspalveluista annetussa laissa. Työhönvalmennusta voidaan tarjota osana tuetun työllistymisen palveluja. Siitä sovitaan henkilökohtaisesti, eikä valmennus ole esimerkiksi sähköisessä haussa. Työvalmennus on tukea työhön sijoittumisessa ja työpaikan suoritettavassa koulutuksessa. Palvelua tuottaa ELY-keskusten kilpailuttamat palveluntuottajat ja palvelun kesto on maksimissaan 50 tuntia. TE-toimistolla, kunnilla ja Kelalla on myös niin sanottu TYPPI-palvelu, joka on tarkoitettu henkilöille, joiden työttömyys on pitkittynyt ja joiden katsotaan hyötyvän tästä palvelusta. Asiakkaalle tarjotaan tukea työnhaussa, terveydenhoidossa, sosiaalityössä ja hakeutumisessa koulutukseen tai kuntoutukseen. Työhönvalmennuksen palvelu on hankittu tukemaan asiakkaita sekä palvelujärjestelmässä toimiessa että työllistymisen tukemisessa.
palvelun saatavuus on riippuvaista ELY-keskusten kilpailutuksen tuloksista. Kunnat ja kaupungit on järjestäneet työllistymistä edistäviä palveluja osana omia sosiaali- ja työllisyys- ja vammaispalvelujaan. Toiminta ohjaa sosiaalihuoltolaki, laki kuntouttavasta työtoiminnasta, edelleen voimassa olevan vanhan sosiaalihuoltolain pykälät 27d ja 27e ja kehitysvammalain pykälä 35. Ja esimerkiksi Helsingin kaupungin vammaistyön tuetun työllistymisen palvelussa työhönvalmennuksen asiakkaalle etsitään sopivaa työpaikkaa ja tuotetaan sekä asiakkaalle että työnantajalle riittävä pitkäkestoinen tuki. Tavoitteena on henkilön työllistyminen palkkatyöhön koko tai osa-aikaisesti. Kristiina Härkäpään ja kumppaneiden mukaan ammatillisen kuntoutuksella onkin kaksi vaihtoehtoista perustrategiaa. Valtaosa edellä esitettyistä kuuluu niin sanottuun perinteisiin ammatillisen kuntoutuksen palveluihin, joissa työvoiman tarjontaan liittyvät ja vaikuttavat toimet ovat ensisijaisia. Eli puhutaan työkykyä parantavasta kuntoutuksesta, ammatillista valmiuksien parantamisesta ja ammatillista perusuudelleen- ja täydennyskoulutuksesta. Tavoitteena on tuottaa mahdollisimman työkykyistä ja ammattitaitoista työvoimaa työmarkkinoille. Kun me huomioidaan myös tämä työvoiman kysyntänäkökulma, se avaa tälle ammatillisen kuntoutuksen käytänteille sellaisia tehtäviä, jotka ei suuntaudu yksinomaan sen yksilön omiin olosuhteisiin tai ominaisuuksiin. Tarkoitetaan sopivien töiden etsimistä ja räätälöintiä, työolosuhteiden sovittamista, työnantajien rekrytointikäytäntöihin ja asenteisiin vaikuttamista ja perehdytysajan tuen tarjoamista työnantajalle. Tässä lähestymistavassa tavoitteena on, että muokataan työmarkkinoita niin, että siellä on kysyntää myös osatyökykyisten taustoiltaan ja valmiuksiltaan erilaisten henkilöiden työvoimalle. Tuetun työllistymisen menetelmä on kehitetty 1980-luvulla Jenkeissä erityisesti nuorille ja kehitysvammaisille. Palvelun sisällöt liittyy työelämän sijoittumisen tukeen, työn ylläpitämisen tukeen ja työelämässä pysymisen tukeen. Ja tavoitteena on osatyökykyisen henkilön työllistyminen avoimille työmarkkinoille palkkatyösuhteeseen työhön valmentajan intensiivisen tuen tukemana. Ja meidän IPS sijoita ja valmenna -malli on edelleen kehitetty tästä tuetusta työllistymisestä. Ja tavoitteena on parantaa vakavista mielenterveyden häiriöistä kärsivien henkilöiden työllistymistä tukevia palveluiden laatua. Molemmissa toimintamalleissa keskeisin ero perinteisiin osatyökykyisten työllistymistä tukeviin palveluihin on se, että valmennus ja kuntoutus tapahtuvat voittopuolisesti siellä työpaikalla. Työvalmentaja toimii siellä työpaikalla niin osatyökykyisen henkilön, työnantajan kuin koko työyhteisönkin tukena. Tuetun työllistymisen viisi vaihetta, joihin sitten vielä IPS-täydennykset päälle. Eli mä haluan korostaa, että tuetun työllistymisen kuin tämän IPS:n juuret ovat yhteiset. Eli nämä viisi ensimmäistä vaihetta koskevat kumpaakin toimintamallia. Palvelun hakeutuminen, sopiminen työnhakija-asiakkaan kanssa on ensimmäinen steppi, josta siirrytään osaamisen kartoittamisen vaiheeseen ja laaditaan niin sanottu ammatillinen profilointi. Kolmas vaihe, nopea työnetsintä avoimilta työmarkkinoilta, jonka jälkeen työhönvalmentaja tiiviisti työskentelee ja tukee sopii tuesta työnantaja-asiakkaan kanssa. Viidentenä vaiheena työsuhteen ylläpitämisen tuki työssä ja työn ulkopuolella. IPS-täydennykset tarkoittaa sitä, että työhönvalmennus toteutuu psykiatriseen hoitoon ja kuntoutukseen integroituna. Työhönvalmentajat tarjoavat myös taloudellista tukea ja etuuksiin liittyvää neuvontaa niin työnhakija-asiakkaalle kuin työnantaja-asiakkaallekin. IPS-toimintamallissa toimeenpanoa ohjaa 25 kohdan laatukriteeristö, jotka koskevat palvelun sisältöä, palvelun organisointia ja palvelun henkilöstöä. Usein on kysytty minulta, että tuetun työllistymisen työhönvalmennus periaatteena on, että tukea saadaan niin pitkään kuin asiakas sitä tarvitsee, että mihin se sitten loppuu, etteihän mikään palvelu voi jatkua loputtomiin. Ja siksi tässä tämä viimeinen tähän liittyvä kalvo, että työsuhteen ylläpitämisen tuki työssä ja tuki työn ulkopuolella. Tuesta työn ulkopuolella vastaa useimmiten sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyökumppanit.
Toki siihen yhteistyöverkostoon voi kuulla myös asiakkaan läheisiä sekä muita, esimerkiksi kolmannen sektorin toimijoita. Mutta lopputavoitteena on, että asiakkaan itseluottamuksen ja voimavarojen vahvistuessa sen työhönvalmentajasta tulee pikkuhiljaa tarpeeton. Eli työpaikan omien resurssien hyödyntäminen on edellytys kestävälle työllistymiselle ja sille, ettei työhönvalmennuspalvelulle enää ole tarvetta. Ja työhönvalmentajan tehtäviin kuuluukin myös sen asiakkaan työtovereiden ja työnantajan tukeminen niin, että niistä työpaikan rutiineista ja työtavoista voidaan muokata kaikille paremmin sopivia. Laatukriteerejä noudattava näyttöön perustuva IPS-työhönvalmennus tarkoittaa työnhakijatasolla, että palvelu on avoin kaikille asiakkaille, joiden henkilökohtaisena tavoitteena on työllistyminen palkkatyöhön. Työhönvalmennus integroituu osaksi asiakkaan palveluketjua ja toteutuu tiiviissä yhteistyössä hoito- ja kuntoutustahon kanssa. Palvelu on aina vapaaehtoista ja käynnistyy sen asiakkaan omien toiveiden, tarpeiden ja tavoitteiden mukaan. Yksilöllinen, kestoltaan rajamaton palvelu ei pääty siihen työllistymisvaiheeseen, vaan jatkuu niin kauan kuin se työllistynyt asiakas sitä tarvitsee. Työntekijätasolla työhönvalmentajat erikoistuvat ja keskittyvät nopeaan työn etsintään avoimilta työmarkkinoilta. Sama työhönvalmentaja toteuttaa työllistymisen tuen kaikki vaiheet 1-5. Työhönvalmennukseen kuuluu taloudellisiin tukiin ja etuuksiin liittyvä ohjaus ja neuvonta sekä työnhakija- että työnantaja-asiakkaille. Työhönvalmentajilla on realistisesti mitoitettu asiakasmäärä, mikä tarkoittaa maksimissaan 20 valmennettavaa per työhönvalmentaja. Sekä tässä IPS-kehittämishankkeessa että työkykyohjelman tuetun työllistymisen menetelmät toimenpidekokonaisuudessa pilotoidaan tämän toimintamallin tuetun työllistymisen työhönvalmennusta sen kansainvälisiä laatukriteerejä noudattaen. Näin ollen me tuetaan aidosti osallistavien työmarkkinoiden rakentamista ja edistetään tasa-arvoisia mahdollisuuksia osallistua työelämään. Kun me pidetään työnteon oikeuksia esillä, se on edellytys ja myös mahdollisuus sille, että ihmisoikeudellinen näkökulma voidaan laajentaa koskemaan myös muita niin sanotussa heikossa tai haavoittuvassa työmarkkina-asemassa olevia ryhmiä. Pidetään mielessä jokaisen oikeus työhön, joka nousee siis YK:n ihmisoikeusjulistuksesta. Kiitos. Kiitos paljon, Helka Raivio. Nyt meillä on kivasti aikaa kysymyksille ja kommenteille. En ole huomannut, että osallistujilta olisi vielä tullut, niin laittakaa mielellään sinne viestejä, että mitä tämä Helkan esittelemä sisältö herätti, millaisia ajatuksia se herätti. Ja sillä aikaa, kun odotellaan osallistujilta kysymyksiä ja kommentteja, niin mä olisin Helkalta kysynyt, että jos tästä nyt innostui joku ja haluaisi ilman muuta nyt sitten kokeilla IPS-palvelun toteuttamista, niin onko vielä jotenkin, että pääsisi vielä mukaan tähän prosessiin? Kuten lupailin, se täydennyshaku käynnistyy nyt todennäköisesti maaliskuun alussa, saavat sen STM:stä eteenpäin, ja siinä vaiheessa hakuhan on toki auki vain kunnille, kuntayhtymille ja sairaanhoitopiireille, mutta että pikkuhiljaa tämä toimintamallihan leviää tästä eteenpäin. Että tulevaisuudessa meillä varmaan on se tilanne, että kaikki työhönvalmennus, mitä toteutetaan, niin noudattaa laatukriteereitä. Kiitos. Tuli tarkentava kysymys. Eli IPS-palvelussa mukana olevat työllistyvät palkkatyöhön. Vastaatko, Helka? Vastaan. Joo, tämä on lähtökohta koko kansainvälisessä mallissa. Eli puhe on normaalista palkkatyöstä avoimilla työmarkkinoilla. Toki tässä nyt erityisesti tämä koronatilanne aiheuttaa harmaita hiuksia, kun mietitään sitä, että kuinka paljon vaikutuksia on ylipäätänsä työmarkkinoiden toimintaan, ja silloin voidaan harkita esimerkiksi palkkatuen käyttöä voimakkaammin myös osana meidän hanketta, mutta että periaatteessa lähtökohtana on normaali palkkatyösuhde avoimilla työmarkkinoilla. Aivan. Sitten Alli Tiensuu kirjoittaa hyvästä esityksestä, Helka.
Onko IPS-mallissa tarkoituksena, että asiakkaan kokonaisprosessia katsoo työhön valmentaja vai esimerkiksi TE-toimiston asiantuntija? Meillä taitaa olla sitä ongelmaa, että meillä on erilaisia hyviä palveluja, mutta miten asiakas löytää sen hänelle oikean palvelun äärelle, varsinkin jos omat voimavarat ovat rajalliset. Miten siis löytäisimme sen oikean case managerin ihmisille? No, tässä meidän kehittämishankkeessa HUS-psykiatria on siinä mielessä ihastuttavaa, että työhön valmentajat tulee sijoittumaan sekä sinne hoitotahon oman organisaation sisään, että myös sinne TE-hallinnon Uudenmaan TE-toimiston organisaatioon. Eli me päästään nyt kokeilemaan hankkeen puitteissa sitä, että mikä malli toimisi paremmin, vai voidaanko saada esimerkiksi malli tulevaisuudessa juurrutettua sekä hoidon että työllistymistä tukevien palveluiden rakenteisiin. Varmasti tällä hetkellä on sitä ongelmaa, ettei tällaista oikeaa palvelua oikeaan aikaan tahdo löytyä, mutta mä näen, että IPS-mallissa on potentiaalia, että tämä yhteistyö, joka rakentuu niin kuin joko sinne hoitoon IPS-hankkeessa sinne psykiatrisen hoidon puolelle, mutta mä näen, että työkykyohjelmassa esimerkiksi se vastinpari työhön valmentajalle tai kotipesä, niin tulisi olemaan esimerkiksi aikuissosiaalityössä tai sitten vammaissosiaalipalveluissa. Kiitoksia. Noin. Sitten Anne Korhonen kirjoittaa, että työeläkeyhtiö Varma on aloittanut syyskuussa IPS-pilotin yhteistyössä valmennusyhtiö Springhausen kanssa ja kohteena on työeläkekuntoutuksen mielenterveyskuntoutujat. Joo, itse asiassa perjantaina olin Jan Skogin Varmasta yhteydessä, että mä oon tosi iloinen, että tätä lähdetään viemään myös vakuutuslaitoksessa eteenpäin ja että mennään yhtenä rintamana, mutta ei ole vielä saatu konkreettista yhteistyötä käyntiin meidän hankkeen ja heidän hankkeen välillä, mutta näin tullaan rakentamaan ihan lähitulevaisuudessa. Kiitoksia. Sitten Esa Nordling, sinulla oli kysymys vielä Helkalle. Joo, täytyy ensin kommentoi Helka esitystä, aivan loistava esitys ja siis tuntuu, että tuli todella paljon semmoista uutta tietoa, mitä en ole aikaisemmin tiennyt. Että kiitos siitä ensinnäkin. Ja sitten toinen kommentti, että IPS-ohjelma tai IPS-toimintamalli, niin sehän on täysin yhteneväinen toipumisorientaatioajattelun kanssa, että sopii niin kuin erinomaisesti toipumisorientaatio tuohon viitekehykseksi, mutta se varsinainen kysymys nyt sitten, mitä ajattelin tässä, tai mikä tuli mieleen, niin mitä sä ajattelet, että minkälaisia taitoja tai ominaisuuksia tai kykyjä tämä mallin toteuttaminen nyt edellyttää sitten työhön valmentajilta ja miten sitten ikään kuin varmistetaan se, että jos me puhutaan vaikka toipumisorientaatiosta, niin sitten nämä valmentajat saa myöskin niin kuin sanotaan, riittävää näkemystä siihen, että miten tätä toipumisorientaatiota voisi sitten soveltaa, että sehän ei ole mikään siis toipumisorientaatio, mikään tämmöinen interventio, jos on käsikirja tai jota voi aina samalla tavalla noudattaa, että se on ikään kuin tämmöinen katsomuksellinen asia enempi, että mutta mistä löydetään niitä hyviä työhönvalmentajia? Mitä he tarvitsevat sitten vielä, että heistä tulisi vielä parempia? No, mä olen aika optimistinen. Me ollaan tehty muutama opintomatka tuonne muihin Pohjoismaihin, joiden tuloksena ymmärsimme, että esimerkiksi tämmöiset hyvin niin kuin tiukat pätevyysvaatimukset, niin niitä ei kannata tuijottaa. Norjassa oli ollut erinomaisia kokemuksia työhönvalmentajista, joiden niin kun lähtökoulutus saattaa olla taloon, niin kun kaupalliselta puolelta, markkinoinnin puolelta. Ja se on ymmärrettävää, että siellä tarvitaan siis tiettyä markkinointiosaamista sen suhteen, että ensinnäkin työnantajille markkinoidaan näitä työnhakijoita, työnhakija-asiakkaita, mutta että toinen, mitä pitää osata markkinoida, on tämä itse menetelmä. Mä olen täysin tietoinen siitä, että näiltä työhönvalmentajilta
vaaditaan tosi paljon. Että siellä tulee ymmärtää sitä niin kuin mielenterveyden häiriöihin liittyvää problematiikkaa. Sitten täytyy olla jonkinnäköinen kuva niistä paikallisista työmarkkinoista ja työnantajista. Ymmärtää sitä asiakkaan ympärille rakentuvaa muuta palvelujärjestelmää. Mutta se, että toipumisorientaatio istuu kun nenä päähän viitekehykseksi tälle, ja sä sanot itsekin, että se ei ole tavallaan mikään kirja, joka me voitaisiin opiskella, vaan pikemminkin tämmöinen. Niin kyllä mä luulen, että me onnistutaan tämä yhteinen näkymä ja katsomus tämän hankkeen myötä synnyttämään niin, että me osataan myös levittää sitä. Sitten kysytään, että mikä on asiakkaan lähtötilanne? Ovatko he siis psykiatrisessa avohoidossa ja kuinka pitkään ovat sairastaneet? Onko tätä mitenkään rajattu? Emme ole kyllä nyt rajanneet muuta kuin, että siellä tämä niin kuin mielenterveyden häiriöihin liittyvä diagnoosi tulee olla. Aivan. Ja sitten kommentoidaan, että nykyiset kuntoutukseen jo toimivat strategiat ovat strategioita ja kirjattuja sellaisia, mutta kuinka paljon on todellisuudessa tutkittu, mitä on konkreettia todellisuudessa? Toivottavaa on, että IPS toisi todellisen palvelun, eikä vain tue näitä paperimakuisia jo olemassa olevia palveluita. No, mä oon iloinen siitä, että meillä niin kiinteästi tähän hankkeeseen kytkeytyy tämä meidän tutkimuksemme, joka tulee kyllä tuottamaan hyvinkin konkreettista tietoa siitä, miten tämä IPS-työskentelytapa on onnistuttu näissä meidän alueellisissa kokeiluissa ottamaan käyttöön ja minkälaisia vaikutuksia sillä sitten on ollut niin työllistymisen kuin hyvinvoinninkin suhteen meidän asiakkaiden keskuudessa. Mä tässäkin suhteessa olen optimisti, että tutkimus tulee kulkemaan niin rinta rinnan kehittämistyön kanssa ja käsi kädessä, että jonkinnäköinen muutos tähänkin ehkä onneksi saada aikaan. Mitä sitten innostetaan työnantajia lähtemään mukaan tähän palveluun ja prosessiin? Voi, tämä onkin varmaan se vaikein pala, mutta kuten tuossa jo vihjasin, niin se liittyy tähän markkinointiosaamiseen. Eli toki me pyritään niin kuin THL:n päässä onnistumaan markkinoinnissa ja ainakin tsemppaamaan meidän alueellisia kokeiluja. Työnantajien tavoittaminen, kuten just vihjasin, tämä korona-aika on kyllä semmoinen, joka niin kuin pikkasen aiheuttaa huolta, mutta pyrimme siihen, että meillä on vuoden päästä sellainen tilanne, että meillä on mukana jo lukuisia työnantajia, jotka on kokenut meidän työhönvalmennuksen palveluksen tai palvelun vain hyvänä asiana ja esimerkiksi pystyvät suosittelemaan sitä työnantajakollegoille. Sitten puuttuva pala hankkeesta. Katja Multanen kirjoittaa, että kommenttina Helkan esitykseen, että puuttuva pala hankkeessa Eskot ry, Klubitalot ja Metropolia, niin kehitämme parhaillaan tuetun keikkatyön mallia, jossa IPS-periaate on mukana. Kokeilemme lyhyitä keikkoja, valmennamme tekijää, työyhteisöä ja työnantajaa. Ja tiedämme jo, että toimii hyvänä tapana kokeilla työtaitoja ja kykyä sekä motivaatiota ja toivomuksia työstä. Kuulostaa tosi hyvältä. Ja itse asiassa muistelen, että olisi oltu jonkinnäköistä keskustelua käytykin teidän kanssanne ainakin viime keväänä. Korona sotki sitten vähän ajatuksia, mutta että pyritään rakentamaan yhteistyötä esimerkiksi teidänkin suuntaan. Olisi varmaan tosi hyödyllistä. Sitten kysytään, Jenni Aalto kysyy vielä vinkkejä, että mistä tällaista markkinointiosaamista sitten kannattaisi lähteä hankkimaan konkreettisemmin? Meillä tässä osana tätä kehittämishanketta todella toteutetaan tämä meidän koulutuskokonaisuus, ja yksi päivä varataan sieltä tälle työnantajayhteistyölle, ja se tulokulma on pitkälti tämän markkinoinnin. Toki se, että markkinointiosaamista voi varmaan hankkia jostakin. Mekin mietittiin, että mikä voisi olla taho, joka olisi tottunut esimerkiksi pitämään luentoja siitä, että miten markkinoidaan sosiaaliseen liittyviä palveluita. Ei tullut ihan äkkiseltään mieleen, mutta me pyritään rakentamaan siitä omasta koulutuskokonaisuudesta semmoinen, että sieltä
eväitä tähän markkinointiosaamiseenkin löytyy. Ja puuttuva palahankkeesta vielä Katja Multanen niin nostaa esiin markkinointikeinona tämä tuettu keikka toimintatavan. Ja sitten vielä kommentoidaan myös tätä, että työpaikkojen saaminen tulee olemaan haastavaa ja kannustetaan kaikkia somettamaan, että työnantajille tulee tästä iso brändietu, kun tulee tähän mukaan, niin kannataan tätä ideaa ja myöskin viestin viemistä sitten muuta kautta tutuille, jotka ovat näissä positioissa. Nyt meillä on vielä kommentti, että ilman muuta tehdään yhteistyötä puuttuva pala -hankkeesta. Noin. Nyt meidän on aika siirtyä paussille. Palataan 10 minuutin kuluttua kello 11.40. Noin, tervetuloa takaisin paussilta. Toivottavasti pääsette hiukan jalottelemaan tai pistämään nenää tuonne ikkunan ääreen. Ainakin täällä Helsingissä niin paistaa tosi kauniisti aurinko. Noin. Meillä on nyt kuulkaas 250 osallistujaa linjoilla, niin todella ilahduttavaa, että meitä on niin paljon täällä tänään. Ja noihin edellisiin puheenvuoroihin niin vielä Pirjo Juvonen posti Työterveyslaitokselta niin vinkkasi, että työnantajayhteistyöstä on hyvä katsausartikkeli Kuntoutuslehdessä, joka antaa ajatuksia tuohon markkinointiinkin, niin siinä on Pirjo laittanut meille linkin, niin sitä voi käydä kurkkaamassa. Hienoa. Seuraavaksi me kuullaan Helsingin yliopiston tutkijatohtori Jaakko Harkon puheenvuoro aiheesta, miksi tuetun työllistymisen työhönvalmennus ei ole juurtunut Suomessa. Ole hyvä, Jaakko. Kiitoksia tilaisuuden järjestäjille, että mut kutsuttiin puhumaan tuetun työllistymisen juurtumisesta. Mun tämä esitys on hieman historiallinen. Se tuo perspektiive siitä, mitä tähän saakka on tehty, kun äskeiset luennoitsijat puhuivat ehkä enemmänkin teoreettisesta taustasta ja sitten mitä nyt ollaan tekemässä. Mun henkilökohtainen kokemus työhönvalmennuksesta ja sen tutkimisesta alkaa vuodesta 2009, jolloin mä aloitin tutkijana kuntoutussäätiön tutkimusjohtajan Kristiina Härkäpään vetämässä työhönvalmennus ja sen kehittämistarpeet -hankkeessa. Suomessahan on siis näitä kehittämishankkeita ollut tuettuun tähän näyttöön perustuvaan tuettuun työllistymiseen liittyen jo 2000-luvun vaihteesta saakka, eli yli 20 vuotta. Ja tämä oikeuttaa sitten kysymään sen kysymyksen, että miksi tämä tuettu työllistymisen työhönvalmennus ei ole juurtunut Suomessa. Mä olen sen työhönvalmennustutkimuksen jälkeen ollut mukana useissa selvityksissä ja ollut mukana kouluttamassa alan asiantuntijoita aiheeseen liittyen. Ja mulla on jäänyt mieleen erityisesti yksi luentokerta, kun mä olin pitämässä näille asiantuntijoille, jotka tukee osatyökykyisiä työntekijöitä, niin olin heille pitämässä luentoa tästä IPS-mallista, sen periaatteista ja vahvuuksista ja työotteesta ja mitä se malli sisältää ja niin edelleen. Sen luennon jälkeen sieltä nousi yksi käsi ylös ja tämä kysymys kuului, että kiitos Jaakko, että tämä oli hyvä esitys, mutta mä olin tässä samassa esityksessä 10 vuotta sitten, miksi me ei toteuteta tätä. Ja tämä on oikeastaan se kysymys, että mitkä on niitä syitä, minkä takia vaikka meillä on tämmöinen näyttöpohjainen malli ihmisten työllistymisen tukemiseksi, niin miksi ei ole levinnyt valtavirtaiseksi toimintamalliksi osaksi suomalaista palvelujärjestelmää. Ja nämä on semmoisia mun nähdäkseni osittain myös niin kuin rakenteellisia kysymyksiä,
jotka tulee ottaa huomioon nyt, kun me kehitetään näitä IPS-malleja uusissa kehittämishankkeissa. Nämä historiasta saadut opit tuo semmoista reflektiopintaa siihen, mitä voidaan tehdä tällä kertaa paremmin, että tullaan onnistumaan tässä mallin juurruttamisessa. Eli tämän luennon tavoitteena on, että mä tuon esille näitä IPS-mallin juurtumista edistäviä ja estäviä tekijöitä, sekä sitten pohdin sitä, että miten me voidaan hyödyntää olemassa olevaa tutkimuksellista tietopohjaa sekä Suomesta että kokemuksia ulkomailta näiden mallien juurruttamisessa. Eli aloitetaan tästä IPS-mallista itsestään. Eli tämä IPS-malli on näyttöön perustuva malli, menettelytapa työn löytämiseksi avoimilta työmarkkinoilta eri kuntoutujaryhmille. Tämän mallin lähtökohtana on toipumisorientaatio, eli tämä mallin historiallinen kehitys on tullut, että se on ollut silloin, kun se 90, tai silloin on Yhdysvalloissa tätä mallia kehitetty, niin se on ollut tietyllä tapaa tämmöinen yhdistelmä tämmöistä niin kuin tutkimuksellista palvelun kehittämistä, mutta myös kansalaisaktivismia. Että on niin kuin nähty se, että ne tasavertaiset oikeudet ei toteudu kuntoutujen asiakkailla, jos he ei saa tämän tyyppistä niin kuin tuetun työllistymisen palvelua osana sitä palveluprosessia. Mikä erottaa näyttöön perustuvat käytännöt muista käytänteistä on se, että siinä on oletuksena, että me voidaan tieteellisin menetelmin tunnistaa ja osoittaa toimintatapoja, jotka palvelee tiettyä palvelutarvetta paremmin kuin toiset toimintamallit. Tässä IPS-mallissa se vaikuttavuus on määritelty tästä työllistymisen kautta, ja tästä on myös lukuisia kansainvälisiä tutkimuksia. Itse asiassa alkaa olla jo lukuisia niin sanottuja meta-analyysejä, jotka on tutkimuksellisia koosteita tämän mallin vaikuttavuudesta. Että jos verrataan näihin vaihtoehtoisiin työllistymisen malleihin, niin se työllistyvyys on noin kaksinkertaista tätä IPS-mallin mukaista palvelua saaneilla. Ja tästä seuraa tämä kysymys asiakkaiden oikeus parhaaseen näyttöön perustuvaan palveluun. Ja tässä tämä niin kuin linkittyy nämä juurtumisen kysymykset siihen, että itse asiassa me kysytään, että mitkä tekijät on niitä, jotka edesauttaa asiakkaiden oikeutta saada parasta mahdollista palvelua meidän suomalaisessa palvelujärjestelmässä. Ja se mikä niin kuin tässä IPS-mallissa on mua viehättänyt siitä lähtien, kun mä siihen tutustuin, on se, että siinä on alusta pitää lähdetty rakentamaan selkeätä kuvaa siitä vaikutusketjusta, miten me oletetaan, että palvelu toimii asiakkaiden kannalta. Ja ne vaikutusketjut on sitä, että määritellään, että mitkä tekijät on, jotka edesauttaa näiden asiakkaiden työllistymistä. Ja sitten pyritään muuttamaan niitä osia palvelusta siihen suuntaan, että useampi työllistyisi. Ja tässä nähdään niin kuin muutos niin sanotussa vaikutusketjuajattelussa. Tämmöinen vanhanmallinen valmennaja-sijoita-mallinen työtapa on perustunut siihen, että asiakkaille ensin tarjotaan hoitoa ja kuntoutusta, jonka jälkeen sitten ehkä siirrytään työharjoitteluun tai muuhun vastaavaan työllistymistä tukevaan palveluun, jonka jälkeen sitten tulee tämä, kun asiakas on saanut riittävästi valmiuksia, tapahtuu tämä työllistyminen prosessin loppuvaiheessa. Ainut ongelma tässä vaikutusmallissa, joka sinänsä on looginen, on, että se ei toimi hirveän hyvin. Sen sijaan sijoita- ja valmennan mallissa on todettu, että sen sijaan, että me ensiksi ihminen pitäisi ensin kuntouttaa tiettyyn pisteeseen, että se on valmis työmarkkinoille. Sen jälkeen pitää vielä käydä harjoittelemassa vähän,
ennen kuin voidaan siirtyä työllistymään, niin ajatus on se, että näitä palveluita toteutetaan rinnakkain. Ja tämä työllistymisen tuki on osa sitä hoito- ja kuntoutusprosessia, ja ainoa tapa, millä me voidaan saada ihmisiä työllistymään avoimille työmarkkinoille, on tukea ihmisiä nimenomaan suoraan kohti avoimia työmarkkinoita. Ja se, mikä tuossa niin kuin vaikutuksen mallintamisessa, mikä tähän IPS-malliin liittyy, on minua eniten puhuttanut, on se, että siinä semmoinen niin kuin vaikutusten mallintaminen edellyttää, että nämä ongelmat, joita pyritään ratkaista, on kirjoitettu auki ja kuvattu selkeästi. Tässä IPS-mallissa käy ilmi, että itse asiassa meillä on palvelujärjestelmässä 5 eri ongelmaa, samanaikaista ongelmaa, mitkä estää asiakkaiden työllistymistä. Nämä 5 ongelmaa liittyy nimenomaan tähän IPS-laatukriteeristöön, ne on kuvattu siellä, ja ne on osa tätä palvelumallia. Ja nämä on tämä, niin kuin tuossa äskeisessä Helkan esityksessä tuli ilmi, se on tämä niin kuin valmennuksen aloitus, että henkilöt eivät työllisty, jos he eivät saa työllistymistä tukevaa palvelua. Ammattiprofilointi ja työnhaun suunnitteluun liittyvissä palveluissa on ongelmia. Asiakkaat tarvitsevat työnhaussa tukea, asiat tarvitsevat tukea siinä työsuhteen varmistamisessa, ja asiakkaat tarvitsevat tukea myös siinä työtehtävien ylläpitämisessä sen työllistymisen jälkeen. Ja nämä kaikki ongelmat muodostaa kokonaisuuden, jota varten tarvitaan tähän työnhaun tukeen erikoistuneet työhönvalmentajat. Kuten oli puhetta, tämä on työvoimaintensiivistä toimintaa. Tarvitaan työhönvalmentajia, joilla on korkeintaan rajallinen määrä valmennettavia samanaikaisesti, mutta tarvitaan myös se muiden palveluiden integrointi osaksi sitä palveluketjua. IPS-mallin erityispiirteinä on, että meillä on selkeästi määritelty toimintamalli. Tässä on tavoitteenasettelu, määritellään sitä kautta, että lähdetään välittömästi nopeasti hakemaan työtä avoimilta työmarkkinoilta. Tämä työnhaun tuki on yksilöllistä, ja mikä tarkoittaa myös sitä, että nämä haettavat työtehtävät on monimuotoisia, eli ne perustuu asiakkaiden preferensseihin ja osaamisiin, toisin kuin tämmöisessä perinteisessä mallissa, missä ollaan saatettu tehdä vaikka jonkun suuren organisaation kanssa diili, että saadaan tietty määrä ihmisiä vaikka tiettyjä ammatteja tekemään, ja sitten he käyvät kokeilemassa sitä työtä ja katsotaan, mitä siitä seuraa. Ja tässä on tosiaan laatukriteeristössä, siinä on useita osa-alueita, mitä siinä on määritelty. Siinä on tämä työhönvalmentajien työprosessi, mistä äsken oli puhetta, mutta myös tähän henkilöstön resurssoihin liittyen ja myös siitä, että miten tämä palvelu integroidaan osaksi sitä palvelukokonaisuutta. Ja mikä on tärkeintä, niin tämä tieteellinen tutkimus maailmalta osoittaa myös sen, että tämä laatukriteeristön noudattaminen on yhteydessä tämän palvelun tuloksellisuuteen. Ja se tutkimus osoittaa myös sen, että mitä nopeammin nämä organisaatiot, jotka lähtee toteuttamaan työhönvalmennusta, muuttaa sitä toimintaansa tänne IPS-laatukriteeristön mukaiseksi, niin sitä todennäköisempää on, että se malli saavuttaa sen korkean laatutason ja sitä kautta tämän korkean asiakkaiden työllistymisen. Ja tuossa oli puhetta tästä vaikuttavuudesta. Että mä kallasin tuossa pari vuotta sitten, kun tehtiin selvitystä STM:lle tästä mallista, niin että mitä on vaikuttavuus Euroopassa. Että useinhan tämmöisissä niin kuin laatukriteeristöissä on se ongelma, että kun ne on niin sitoutuneita siihen palvelujärjestelmään, jossa niitä toteutetaan, niin voidaanko niitä siirtää niitä malleja
ympäristöstä toiseen. Me tehtiin tämmöinen katsaus Euroopassa tehdyistä tämmöisistä verrokkitutkimuksista, ja siinä kävi ilmi, että toden totta tilanne on Euroopassa sama kuin Yhdysvalloissa, noin kaksinkertainen määrä IPS-palvelun mukaista palvelussaaneista henkilöistä oli työllistynyt avoimille työmarkkinoille. Eli tämä kysymys vaikuttavuudesta oletettavasti pätee myös Suomessa, jos tämän tyyppistä palvelua toteutetaan. Ja tästä nyt mä kuvasin lyhyesti tämän, mistä on kysymys, kun me puhutaan IPS:n mallin mukaisesta mallista. Niin sitten me päästään tähän kysymykseen sen juurruttamisesta, koska Suomessa työhönvalmennusta on toteutettu 1990-luvun lopulta lähtien ja 2000-luvun alusta lähtien sekä Kelan työeläkelaitosten ja työ- ja elinkeinohallinnon toimesta. Lisäksi työhönvalmennusta toteutetaan eri muodoissa kuntien toimesta, kuntayhtymissä ja kehitetään ja toteutetaan erilaisissa hankkeissa, erityisesti erilaisissa Euroopan unionin rahoittamissa hankkeissa on ollut tämän tyyppisiä kokeiluita. Ja se kysymys tosiaan on se, että kun tätä kehittämistyötä on jo tehty noin 20 vuotta, niin miksi tämä malli ei ole juurtunut Suomeen? Tätä voi lähteä purkamaan siitä näkökulmasta, että ensiksi pohditaan, että mitä on juurtuminen tai juurruttaminen. Niin juurruttaminen on prosessi yhteiskunnallisen ongelman, mikä tässä tarkoittaa mielenterveyskuntoutujien työllistymistä. Tämmöisen ongelman ratkaisemiseksi kehitetyn toimintamallin käyttöönoton edellytysten luomiseksi. Eli meillä on hyvin tulokselliseksi osoitettu toimintamalli, niin sen jälkeen meidän pitääkin kysyä, että mitkä on näitä käyttöönoton edellytyksiä, jotka joko edistää tai ehkäisee tätä toimintamallin käyttöönottoa. Ja olennainen osa tätä juurtumista nimenomaan on se, että nämä uudet järjestelmät ja palvelut, mitä me kehitetään, niin ne täytyy saada siirretyksi kehittämisympäristöistä osaksi vakiintunutta toimintaa. Ja tämä edellyttää, että eri avaintoimijat, jotka toimii tässä mukana, ne pitää olla selkeästi tiedossa, että keitä he on, ja nämä vastuut pitää määrittää yksiselitteisesti, että mitä tämä vuorovaikutus eri toimijoiden välillä tapahtuu. Kun mä kävin läpi näitä tutkimusnäyttöä, kansainvälistä tutkimuskirjallisuutta tästä IPS:n toimeenpanosta, niin ne tutkimukset jakautuivat karkeasti neljään eri luokkaan. Yksi osatutkimuksista kohdistui tähän järjestelmä- ja instituutiotasoon. Sitten yksi osatutkimuksista keskittyy toimintojen koordinaation organisaation eri tasoilla. Sitten oli tähän laatukriteeristöön ja sen toimeenpanoon liittyviä tutkimuksia. Ja sitten on erikseen alkaa olla myös tästä nimenomaan tähän juurruttamiseen liittyvästä kirjallisuudesta tutkimusta. Ja se, mikä kun mä tarkastelen tätä suomalaista juurruttamisen kysymystä, on se, että mä oon päätynyt siihen lopputulemaan, että nämä kaikki neljä osatekijää on itse asiassa aika vahvasti siinä mielessä toisiinsa yhteydessä, että näitä kaikkia tasoja tulee edistää samanaikaisesti. Ei riitä ainoastaan, että pyritään keskittymään laatukriteeristöön ja kehitetään malli. Ei riitä, että näitä toimintoja koordinoidaan asiakkaiden työllistymisen tukemiseksi organisaatioiden eri tasoilla. Ja ei riitä ainoastaan tämmöinen järjestelmä- ja instituutiotason politiikkatyö ja sen tyyppinen toiminta. Keskeisiä näitä tekijöitä, mitkä vaikuttaa, on tietysti tämä rahoitus. Toimintojen rahoitus tämän
jos me halutaan juurruttaa niin palveluita osaksi palvelujärjestelmää, sillä pitää olla selkeä rahoituspohja. Tämä on asia, jonka parissa kipuillaan ihan myös kansainvälisestikin, että miksi on mahdollista, että meillä on näyttöön perustuva käytännö, mutta se ei leviä ehkä niin laajalle kuin mitä me oletettaisiin. Ja tämä liittyy osittain tähän, niin kun me puhutaan tämmöisestä toipumisorientaatiosta, jossa me pyritään yksilön usealla elämän alueella tapahtuvia asioita edistämään samanaikaisesti, niin se on hieman ristiriidassa sen kanssa, että meillä on hyvinvointivaltioissa rahoitusjärjestelmässä luotu hyvin sektorikohtaisesti. Ja tämä aiheuttaa tiettyä kitkaa näiden juurtumisessa. Sitten tarvitaan myös tahtotilaa, että miten tämä niin kuin integroidaan, että sen pitää olla tietoinen prosessi, miten tämä IPS integroidaan osaksi näitä psykososiaalisia palveluita. Että se IPS yksistään ei ratkaise niin kohderyhmänsä sitä elämäntilanteita, mutta se on yksi tärkeä osa tätä psykososiaalisten palveluiden kokonaisuutta. Sitten näitä muita tekijöitä on, kuten tuossa aikaisemmin sanoin, tämä laatukriteeristön noudattaminen, se on osoittautunut tärkeäksi asiaksi. Ja sitten on tämä tämmöinen, mitä voisi sanoa, moniammatillisen työn johtaminen, että tämmöiset laatukriteerit, ne on kuvauksia niistä muutoksista, joita meidän tarvitsee tehdä tapaamme työskennellä. Ja sen täytyy olla johdettu prosessi, miten näitä muutoksia toimeenpannaan eri organisaatioissa. Ja sen lisäksi vielä, jos me ajatellaan juurtumista, me tarvitaan suunniteltu prosessi siitä, miten me siirrytään projektityöstä vakiintuneeksi käytännöksi. Ja nyt seuraavaksi siirryn näihin esimerkkeihin, mitä meillä on näistä kehittämishankkeista Suomessa. Eli periaatteessa tilanne on hyvä, että meillä on ollut niin kuin tahtotila jo 2000-luvun alusta saakka kehittää näitä kansallisina hankkeina tätä työhönvalmennusta. Että meillä on ollut työhönvalmennusta TE-palveluna ja meillä on ollut työhönvalmennusta Kelan kuntoutuksena. Ja näissä on niin kuin ollut kansallisesti rahoitetut mallit, ja koska ne on ollut kansallisesti rahoitettuja malleja, niin ne on ollut myös määriteltyjä. Ja hyvä näissä hankkeissa oli, kun me tutkittiin tätä silloin siinä työhönvalmennustutkimuksessa, että yleisesti ottaen asiakkaat koki näistä palveluista saaneensa hyötyä. Mutta se mikä oli sitten, kun me tutkittiin nimenomaan tämän työllistymisen kannalta, niin näissä silloisissa työhönvalmennuspalveluissa niin oli isoja ongelmia tuloksellisuuden kanssa. Meillä oli vaikeuksia löytää näyttöä siitä, että ihmiset olisi työllistynyt avoimille työmarkkinoille. Me katsottiin sitä rekisteriaineistosta ja se oli aika vaatimatonta se työllistyminen. Ja tässä on, tämä tuo esiin, jos me tarkastellaan noita äskeisiä tekijöitä, mitä mä näytin, niin tämä toi esiin näissä palveluissa useita semmoisia kysymyksiä, jotka liittyy siihen, että miten tämmöistä niin kuin näyttöön perustuvaa mallia pitäisi kehittää kokonaisuutena. Et esimerkiksi TE-palveluiden suhteen oli, että siinä oli asiakasohjautumisessa oli ongelmia, ja sitten se kysymys siitä, että heillä oli semmoinen niin kuin ostopalveluna ostettu työhönvalmentaja, jota asiakkaat tapas tietyn aikavälin aikana tietyn määrän, niin sitten, että voiko, että jos meillä on kuntoutuja asiakkaita, jos tämä työllistymisprosessi irrotetaan täysin omaksi lohkokseen ilman, että siihen toteutetaan kunnollista palveluintegraatio niiden muiden osa-alueiden kohdalla, niin se osoittautui hankalaksi. Lisäksi oli kysymyksessä myös näiden työhönvalmentajien kompetensseista kysymyksiä ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. Sitten tämä Kelan työhönvalmennus oli kanssa kiinnostava malli, että siinä oli tavallaan Kelan näiden yhteistyötoimijoiden kanssa olivat kehittäneet työhönvalmennusta kehittämishankkeissa. Ja tämä oli tämmöinen niin kuin alhaalta ylöspäin tyyppinen
kehittämismalli, mutta siinä ehkä sitten törmättiin siihen, että kun tämä IPS-malli nimenomaan mallina edellyttää erilaisia niin kuin uudenlaisia toimintamalleja, niin nämä työhönvalmennukset sitten jäi ehkä semmoisiksi aika samantyyppisiksi mielenterveyspalveluiksi kuin mitä oli aikaisemmin totuttu tekemään. Eli nämä kehittämishankkeet on usein polkuriippuvia ja se tuo sen esille, että eri toimijat aina toteuttaa sitä omassa siinä historiallisessa lähtötilanteessaan. Ja jos ei, niin kuin tässä IPS-mallissa on selkeästi määritelty, että mitä asioita pitää palvelussa muuttaa, että jos tämmöistä niin kuin muutosteoriaa ei ole selkeästi esitetty, niin se ei ole mitenkään itsestään selvää, että palvelut ohjautuu kohti sitä parasta näyttöä vastaavaa käytäntöä. Ja silloin siinä tehtiin semmoisia johtopäätöksiä, että tosiaan tämmöinen niin kuin esiammatillinen kuntoutus pitäisi eriyttää tämmöisestä selkeästi työllistymiseen pyrkivästä kuntoutuksesta, että niitä asioita, vaikka niitä on tärkeää toteuttaa rinnakkain, niin se on kuitenkin tärkeää, että se on semmoinen niin kuin selkeästi siihen työnhakuun profiloitu palvelu, tämä työhönvalmennus, koska se helposti sitten niin kuin jää siihen psykososiaalisen tuen palveluksi se palvelu, jos sitä ei ole eriytetty toisistaan. Ja tosiaan tämä tarkoittaa sitä, että tarvitaan ne selkeät käsitteet ja määritykset siitä, mitkä on eri toimijoiden vastuut siinä palveluprosessin toteuttamisessa. Sitten Suomessa on myös toteutettu lukuisia erilaisia niin kehittämishankkeita kunnissa, ESR:ssä, kuntayhtymissä. Ja se, mikä näissä kehittämishankkeissa on niin tullut esille, että tämä IPS-toimintamalli on siitä hirveän hyvä, että sen peruslogiikka toimii erilaisille kohderyhmille, ja se on myös niin kuin osoittanut, että tätä niin kuin asiakkaiden työllistymistä pystytään tukemaan. Mutta näistä kehittämishankkeita on tullut sitten sellaisia havaintoja esiin, että esimerkiksi tämä työtoimintatyyppinen niin kuin toiminta on usein vakiintunut toimintatapa kunnissa erilaisille kuntoutujaryhmille. Ja se tarkoittaa myös sitä, että nämä rahoitusrakenteet ja kannustimet on luotu sitä vanhan tyyppistä mallia vasten. Eli tämä myös tarvii semmoista niin kuin vuorovaikutusta sinne resursseista päättäviin tasoihin, että saadaan tehtyä niitä muutoksia, jotka on edellytyksiä sille, että voidaan näitä toimintatapoja muuttaa kohti tämmöistä näyttöön perustuvaa käytännettä. Ja sitten tämmöisessä, kun projekteissa toteutetaan, nämä toimijat ei ole silloin niin kuin näitä niin kuin mielenterveyden hoitotahoja, missä tämä malli on alun pitäen kehitetty, niin se tarkoittaa, että näitä tämän toimintamallin laatukriteereitä ei pystytä täysin soveltaa, mikä tarkoittaa, että siinä on riski, että kehitetään toimivia palveluita, mutta jotka ei sinänsä ole niin kuin siirrettävissä kontekstista toiseen ja joiden niin kuin myös kustannusvaikuttavuudesta saatetaan joutua tinkimään, jos se psykososiaalinen tuki, mikä on tämän mallin toimivuuden edellytys, jos se toteutetaan osana sitä kehitettävää palvelua. Ja tässä on niin kuin tosiaan mun nähdäkseni erotettava kaksi asiaa. Toinen on tämä niin kuin puhtaasti IPS-mallin mukainen palvelu, joka on kehitetty tietyn tyyppisiin organisaatioihin laadun kehittämiseksi, mutta myös on sitten nämä yleisperiaatteet, jotka tähän IPS-malliin liittyy. Ja täällä niin Suomessa on myös kehitetty tämmöistä modulaarista mallia, jossa niin kuin nämä IPS-periaatteet otetaan siitä IPS-laatukriteeristöstä, mutta sitten niin katsotaan, että miten me voitaisiin palvelujärjestelmää ylipäätänsä esimerkiksi vaikeasti työllistyvien työttömien tilanteessa kehittää, että mitkä on ne kohdat, missä sitä palvelua pitäisi integroida keskenään, että me saataisiin mahdollisimman IPS-kaltainen palvelu. Ja mä uskon, että tämän tyyppinen mallintaminen on hirveän tärkeää tulevaisuudessa Suomessa, kun me pyritään kehittämään
palvelujärjestelmää kohti tätä näyttöön perustuvaa tuettua työllistymistä. Ja jos siis vedetään yhteen niin näitä kokemuksia, niin kansainväliset tutkimukset osoittaa, että tämä IPS-malli on ainoa työhönvalmennuksen malli, jota voi kutsua näyttöön perustuvaksi. Sen takia meidän täytyy olla hirveän tarkalla korvalla sen kanssa, että että mistä me puhutaan, kun me puhutaan työhönvalmennuksesta, ja me pitää olla myös valmiita sille ajatukselle, että kun tätä pyritään muokkaamaan meidän palveluita, niin pyritään toteuttamaan se mahdollisimman uskollisena näille laatukriteereille, mitä tutkimusnäyttö osoittaa, koska asiakkaalla on oikeus parhaaseen näyttöön perustuvaan palveluun. Ja kuten tässä esityksessä mä osoitin, niin tässä näyttöperustuvasta huolimatta tämä IPS-malli ei ole varsinaisesti juurtunut suomalaiseen palvelujärjestelmään. Meillä on paljon hyviä kokemuksia siitä, mitä me ollaan osittain sovellettu näitä IPS:n laatumallin mukaisia osioita palvelujärjestelmän kehittämiseen, mutta varsinaisesti ei voida puhua juurtumisesta, koska me ei olla joko sovellettu tätä laatukriteeristöä sellaisenaan palveluiden kehittämisessä, tai sitten vaihtoehtoisesti lähdetty systemaattisesti mallintamaan sitä, miten tämä laatukriteeristö sitten sitä palveluiden niissä ympäristöissä, mitä ei ole paljon suunniteltu. Tämä laatukriteeristö on kuvaus niistä, jotka on yhteydessä siihen, että nämä asiakkaat työllistyvät aikaisempaa paremmin. Kysymys on uuden oppimisesta, mutta myös vanhoista toimintatavoista pois oppimista. Eli kuinka me sitten tullaan onnistumaan tässä juurustamistyössä on se, että juurrutetaan sitä, mitä toimii. Eli meillä pitää olla selkeänä se, että mikä on tämän toimenpiteen vaikutusketju, ja lähteä juurruttamaan niitä asioita, joilla me pystytään, jotka vaikuttaa siihen asiakkaan elämäntilanteeseen parhaiten. Tämä edellyttää toimijoiden vastuiden määrittelyä ja myös sitoutumista siihen, että juurrutetaan sitä, mikä toimii. Eli tässä vaiheessa voidaan todeta, että tässä IPS-mallin kohdalla niin meidän pitää kiinnittää entistä enemmän huomiota tämän toimintamallin käyttöönoton edellytyksiin. Eli mitkä on ne rakenteelliset ja institutionaaliset edellytykset tämän mallin käyttöönotolle ja juurruttumiselle? Miten nämä resurssit ja toimijat tullaan koordinoimaan? Sitten on tämä laatumallin sitoutuminen ja sitten tämän juurruttamisen ottaminen tavoitteeksi alusta pitäen. Se on hirveän tärkeää, koska etenkin siinä vaiheessa, kun nämä resurssit siirtyy projektiresurssoinnista vakiintuneen toiminnan resurssoinniksi, niin siinä on semmoinen riskipaikka, mikä tulee ottaa huomioon tässä kehittämistyössä. Mä oon tänne slaidien loppuun kasannut jonkun verran viitteitä näistä tutkimuksista, joita mä oon hyödyntänyt tänne luennon suunnittelemisessa. Te voitte hyötyä niitä tämän palvelun kehittämisessä ja ideoinnissa. Lopuksi haluan kiittää teitä kaikkia mielenkiinnosta. Voitte ottaa yhteyttä sähköpostilla, ja mä oon tuonne mun kotisivulle koonnut tämmöisen pienen katsauksen keskeisimmistä näistä tutkimusartikkeleista, jonka mä oon ajatellut, että ne tukee noiden tämän esityksen alussa esitettyjen oppimistavoitteiden saavuttamisessa. Kiitoksia. Kiitos, Jaakko. Täällä on nyt Helka, koska vaikuttaa siltä, että meidän Juhanna on pudonnut valitettavasti kelkasta. Täällä oli sulle, Jaakko, yksi tavoitekysymys.
Jos mä en näe kaikkia muita kysymyksiä, niin pahoittelut, mutta että ainakin tämmöinen kysymys on tullut tänne näkyviin, että miten arvioisit, kuinka moni henkilö on IPS-palvelun piirissä 10 vuoden päästä ja kuinka moni heistä työllistyy palvelun tukemana? Tämä on nyt ikuisuuskysymys, että kuinka me haarukoidaan asiakaskuntaa palvelulle, jota ei ole toistaiseksi vielä toteutettu. Niin mä uskoisin, että ja myöskin tulevaisuuden ennustaminen on tunnetusti hirvittävän vaikeaa, joten mä aion kiertää tähän kysymykseen vastaamisen ensinnäkin sillä, että mä totean, että tämä on aika paljon Helkan vastuulla nyt, että vedätte tämän kehittämishankkeen niin tiukasti maaliin, että me puhutaan niin tuhansista asiakkaista ja lukuisista työllistyneistä. Mutta valitettavasti tosiaan en osaa vastata, mutta siis tämä asiakaskunta puhutaan kuitenkin tuhansista, mutta en osaa sanoa sen tarkkaa lukemaa antaa. Ja työllistymisestä, mitä puhutaan, niin mä arvioisin, että näihin vaikkapa eurooppalaisiin kokemuksiin viitaten, niin mä vedän, että se on noin 50% palveluosanneista osallistuneista on työssä, joten jos meillä olisi vaikka 1000 asiakasta, niin se tarkoittaisi 500 henkilöä työssä. Joo, mä vastaan tuohon vähän ostaisin Norjan kokemusten perusteella, että kun me kirjoittiin sitä meidän selvitystä, niin oslolaiset kollegat arvioivat, että heillä oli IPS:n piirissä 3000 henkilöä kevättalvella 2019, ja kun otetaan koko tuetun työllistymisen menetelmän mukaan, niin se nousee noin 10 000 henkilöön, mutta heillä on ollut luonnollisesti IPS käytössä jo vuodesta 2012, että eiköhän mennä noihin tuhansiin tähdätä. Mutta mun mielestä Kaijalla oli sulle vielä yksi kysymys. Joo, ensinnäkin Jaakko, kiitos tosi paljon hyvästä esityksestä. Sä oot varsinainen tämmöinen IPS-mallin pioneeri Suomessa ja nostit esille monia hyviä seikkoja, että minkä takia tämä malli ei ole sitten juurtunut Suomeen. Niin sä tunnet aika hyvin kyllä tämän meidän hankkeen, mikä nyt on startannut, niin osaatko sanoa, että mikä tässä sun mielestä nyt on hyvää tässä hankkeessa, mikä edistää just sitä juurruttamista, ja taas toisaalta, että mihin pitäisi kiinnittää erityistä huomiota, että se juurtuisi meidän palvelukenttään? Joo, kiitoksia. Niin tämä on erinomainen kysymys. Ja juurtumista edistävänä tekijänä mä näkisin sen, että oikeastaan ensimmäistä kertaa Suomessa ollaan tässä niin kuin THL vetämässä hankkeessa niin juurruttamassa tätä palvelua niihin konteksteihin, mihin se alunpitäen on suunniteltu. Et kysymyksessä on mielenterveyspalveluihin, näihin niin kuin hoitopalveluihin integroitu toimintamalli. Suomessa taas sitten perinteisesti nämä niin kuin toimijat, jotka on lähtenyt mukaan, on ollut erilaisia niin kuin näitä niin kuin perinteisen ammatillisen kuntoutuksen toimijoita, jotka sitten on ollut näitä vanhoja niin kuin esimerkiksi laitoskuntoutustoimijoita ja muuten, missä on ollut sitten valmennukset pikkusen niin kuin irti siitä alkuperäisestä niin kuin IPS-yhteydestä. Eli tämän näen, että mä oon hirveän toiveikas, että me saadaan tätä kautta juurrutettua tätä mallia niin kuin Suomeen. Ja, mutta ne keskeiset haasteet, jos me palataan tuohon 10 vuoden perspektiiviin, että 10 vuoden päästä meillä on niin kuin tuhansia henkilöitä tämän palvelumallin mukaisessa palvelussa ja he hyötyy palvelusta, niin ne suurimmat kysymykset mun nähdäkseni on nimenomaan siinä, että miten me saadaan tämä niin kuin malli sitoutumaan niihin paikallisiin palveluekologioihin, jos näin voin sanoa. Eli tässä ei ole kysymys ainoastaan, että sinne tulee yksi palvelu muiden palvelujen pötköksi, vaan se tarkoittaa sitä, että se on osa sitä psykososiaalisten palveluiden kokonaisuutta ja sitä kautta niin saadaan ne
esimerkiksi siihen rahoitukseen liittyvät kysymykset ja sitten sitoutuneisuus siihen niin kuin palvelun kehittämiseen ja juurruttamiseen, niin, niin ne saadaan sitä kautta hoidettua. Me ollaan siirtymässä paussille, mutta täällä on yksi kysymys vielä ministeriöstä. Ritva Partinen, työkykyohjelman hankepäällikkö, kysyy, mitä kaikkea pitäisi ottaa huomioon rakenteellisissa ja institutionaalisissa edellytyksissä? No, yksi tuossa ihan tämä toiminnan rahoitus on varmaan semmoinen yksi keskeisimmistä, mutta sitten mitä tuossa esityksessä en maininnut, niin on ihan jo näitä niin kuin vaikkapa työkyvyttömyysetuuksiin liittyviä kysymyksiä, että vaikka tähän malliin liittyy se ajatus, että siinä niin kuin neuvotaan asiakkaita siinä, miten ne pystyy sovittamaan yhteen näitä tuloja ja näitä niin kuin etuuksiansa, niin noin rakenteellisella tasolla niin kuin mä näkisin ja on toiveikas sen suhteen, että tämä perusturvaan liittyvä työ tällä hetkellä se tuottaisi semmoisen niin kuin mallin, joka nimenomaan poistaisi näitä kannustinongelmia tämän työllistymisen suhteen erityisesti henkilöillä, joilla on niin kuin näitä pitkäkestoisia työkyvyttömyysetuuksia, kuten työkyvyttömyyseläkettä tai kuntoutustukea. Meillä oli painava asia Jaakolta ja toivon mukaan Jaakko valaa meihin toiveikkuutta, että me todella pistetään tämä homma nyt pulkkaan. Meillä on 8 minuutin tauko, tullaan takaisin puolelta. No niin, tervetuloa takaisin tauolta. Jatkamme kahden tärkeän puheenvuoron parissa, eli kokemusasiantuntijoiden puheenvuorot, joista ensimmäisenä meillä on vuorossa Päivi Rissanen, joka on kokemusasiantuntija ja kehittäjä Mielenterveyden keskusliitolla. Ole hyvä, Päivi. Joo, kiitos. Ja oikeastaan nyt tässä näitä esityksiä kuunnellessa ja toki varsinkin toipumisorientaation perehtyneenä, niin olen huomannut, että mä olen hyvin pitkälle toipunut toipumisorientaation periaatteiden mukaisesti ja osittain myös työllistynyt tämän IPS-toiminnan periaatteiden mukaisesti. Eli ihan lyhyesti mun taustaa, eli mä oon ollut työkyvyttömyyseläkkeellä yli 10 vuotta. Se on sisältänyt vuosia psykiatrisissa sairaaloissa ja loppujen lopuksi musta tuli toivoton tapaus, jonka ei olisi pitänyt selvitä. Oikeastaan laitoksen eikä ainakaan tämmöisen intensiivisen tuen ulkopuolella. Eli mä oon ollut hyvin vaikeasti työllistyvään ryhmään kuuluva, työelämästä pudonnut, mutta myös sinne palannut. Vastoin kaikkia todennäköisyyksiä ja odotuksia. Oikeastaan se, mitä mä ajattelin, että itse on ollut tässä tärkeää, niin on se, ei niinkään se, että mikä se mielenterveysongelma on ollut, vaan se, että miten sen kokee, miltä asiat tuntuu, miten ikään kuin ja minkälaiseksi leimaa itse itsensä. Ja oikeastaan myös se, että miten se asia vaikuttaa siihen omaan arkeen, elämään, itsetuntoon ja myös työhön. Et on ihan selvää, että se vaikuttaa tai vaikutti aikanaan esimerkiksi mun jaksamiseen. Eli mä en vaan yksinkertaisesti jaksanut töissä. Ja sitten tässä toki tullaan myös näihin tämän päivän työn ja työelämän vaatimuksiin. Et ne oli aikanaan mulla liikaa. Mä putosin ensin sairauslomalle, kuntoutustuelle ja sitten pysyvälle tai toistaiseksi voimassa olevalle eläkkeelle. Ja mä ajattelin, että kysymyksessä on oikeastaan enemmän tällainen tasapaino näiden
asioiden välillä. Eli toisella puolella on sitten tämä, mikä minä olen. Minä ja me kaikki muut ollaan paljon muutakin kuin se sairaus. Sitten siellä on tuki, ja mistä tänään on puhuttu jo, niin tämä työtoiminta, mielekäs tekeminen. Eli tämä, että vastapainoksi keskitytään, niin kuin toipumisorientaatiossa keskitytään, niin voimavaroihin, vahvuuksiin. Ja on ollut tärkeää saada sitä tarkoituksenmukaista tukea silloin, kun sitä tarvitsee ja on tarvinnut. Ja myös töissä niin tällaiset erilaiset joustot ja mukautukset. Esimerkiksi tällä hetkellä mun työkykyä tukee mahdollisuus etätöihin. No, nyt se on toki muutakin kuin mahdollisuus. Tällä hetkellä se on pakko. Mutta se, että minulla on ollut mahdollisuus tehdä osa töistä etänä, niin on tukenut mun työkykyä. Ja myös sitten tällaiset ihan pienet asiat, kuten vastamelukuulokkeet. Eli minulla on Asperger. Ja mä olen hirveän melu- ja häiriöherkkä, niin vastamelukuulokkeet on todella pieni investointi, mutta ne on yksi asia, mikä on tukenut mun työkykyä. No sitten tässä puhutaan aika usein osatyökykyisyydestä, mutta itse löysin Pappi Marttimolta tämmöisen täsmätyökyvyn käsitteen. Ja mä ajattelin, että tämä täsmätyökyky käsitteenä on just sellainen, joka sopii sekä toipumisorientaatioon että tähän IPS-malliin. Eli ideana on se, että jokaiselle ihmiselle löytyy se oikea työ, se mitä hän sillä hetkellä jaksaa tehdä. Ja mä ajattelin, että tämä liittyy myös tähän motivoimisen ja motivoitumisen käsitteisiin. Eli kun aikanaan halusin opiskella, mä olin silloin pitkäaikais potilas psykiatrisella osastolla. Ja mä halusin jatkaa opintoja, kun mä ajattelin, että se voisi tukea mun työhön paluuta. Mutta yliopistolla mulle tarjottiin runeen kirjoittamista ja sairaalassa papiljottien pussittamista. Ja jokainen ymmärtää sen, että sen mun haaveen, joka oli epärealistinen, mistä Esakin tuossa puhui, ja tämän, mitä mulle tarjottiin välillä, oli aikamoinen kuilu. Mä en ollut motivoitunut papiljottien pussittamiseen, mä halusin opiskella. Ja mua haluttiin suojella tämmöiseltä vääjäämättömältä epäonnistumiselta. Mutta mä olin niin motivoitunut tähän ajatukseen opiskelusta, että kaikesta huolimatta mä valmistuin valtiotieteen lisensiaatiksi, myöhemmin väittelin. Ja tämän prosessin myötä mä palasin työelämään. Ja Esa puhui hieman tuosta kokemusasiantuntijuudesta. Ja mä olen palannut työelämään myös kokemusasiantuntijatehtävien kautta. Ja jonkun verran teen näitä edelleen. Ja siinä tosiaan oleellista oli se, että mä koin, että ikään kuin se aika, mikä oli mun elämässä mennyt hukkaan siinä sairaalakierteessä, sairauskierteessä, niin sai sitä kautta merkityksen. Ja tosiaan tämä merkityksellisyys, se merkityksellisyyden tunne ja se, että saa tehdä merkityksellisiä asioita, on hirveän
voimauttava ja mun mielestä myös semmoinen ikään kuin ihmisoikeus. Ihmisarvostokin tässä on puhuttu. Ja mä ajattelin, että on tärkeää muistaa tosiaan se, että puhutaan oikeudesta mielekkääseen tekemiseen, ei velvollisuudesta aktivoitua. Että mä koen, että mä olen yhtä arvokas ihmisenä nyt, tai siis olin yhtä arvokas aikanaan sairaalan lepositeissä kuin mitä mä olen nyt, kun mä pystyn käymään töissä. Eli ihmisarvo ei riippu siitä, mitä jaksaa ja kuinka paljon jaksaa. Ihmisarvo on, mutta siitä huolimatta tämä oikeus mielekkääseen tekemiseen on tärkeä. Ja mä olen palannut työelämään asteittain omien voimavarojen mukaisesti. Eli aloitin vertaisohjaajana ja siitä pikkuhiljaa työtehtävät lisääntyi, monipuolistu ja myös muuttu vaativammaksi. Ja samalla mun voimavarat kasvo. Ja tosiaan se, mitä sinänsä myös tähän kaipaan, on näitä sosiaaliturvan joustoja. Mulla oli vaihe elämässä, että jos mä olisin tehnyt vähemmän töitä, mä olisin ansainnut enemmän rahaa. Mutta mä valitsin työn tekemisen pienemmillä tuloilla. Kaikilla ei ole oikeasti tähän mahdollisuutta eikä varaa. Ja tiedän, että näiden asian kanssa myös tehdään töitä. Ja sitten oikeastaan tähän jakon esitykseen, niin myös tästä yhteisestä ja jaetusta vastuusta. Eli yhtä lailla mulla on velvollisuus yrittää niiden voimavarojen mukaan, mitä mulla on. Mutta esimerkiksi kukaan ei halua palkata, niin silloin sillä, mitä mä haluan, niin ei ole hirveästi merkitystä. Ja mulla on tietysti ollut itsellä onni siinä, että mä olen löytänyt työnantajan, joka on uskaltanut palkata ihmisen, joka on ollut pitkään työkyvyttömyyseläkkeellä. Joo, kiitos. Kiitos tosi paljon, Päivi, erinomaisesta puheenvuorosta. Sulle tuli kysymys TN Lietolta. Kuka sinua tuki kohti tavoitteitasi? No mä oon saanut onneksi aika paljon tukea, eli mulla on ollut pitkä psykoterapiasuhde. Ja sitten loppujen lopuksi myös yliopistolla myös tuettiin ja joustettiin siinä vaiheessa, kun he huomasivat, että mä en aio antaa periksi, vaan mä aion opiskella. Ja sitten toki niin kuin työnantaja kyllä myös on tukenut tässä prosessissa, että mulla on ollut sillain myös tosi hyvä onni. Ja sitten toki mulla on ollut ystäviä läheisiä, jotka on ollut tukena. Mutta että, ja sitten toki tämä, että mun sosiaaliturvakuvio ei ollut kauhean monimutkainen, niin mun ei ole tarvinnut sen kanssa kamppailla ihan hirveästi. Kiitos. Kiitos, Päivi. Hienoa. Nyt siirrymme sitten seuraavaan kokemusasiantuntijapuheenvuoroon. Eli Hanni-Laura Mäntylä on kouluttautunut mielenterveys- ja päihdetyön työntekijäksi ja työskentelee tällä hetkellä järjestökentällä. Ja ole hyvä, Hanni-Laura. Kiitos. Ja tosissaan kouluttautuminen mielenterveyspäihdetyön ammattilaiseksi on lähtenyt siitä omasta kokemuksesta, vaikeasta masennuksesta ja uupumisesta. Joo, eli mä laitoin muutaman dian ihan vaan kommentointeja noille edellisille ja sitten lopussa, niin tässä on lyhyt aika, niin mä vähän tuosta omasta taustasta.
optimaalisesti mä aloittaisin siitä, että työ tukee hyvinvointia. Mä muistan itse sen hetken, kun mä oon parikymppisenä uupunut ja sairastunut masennukseen, löytänyt itseni osastolta ja tajunnut sen, että ihminen, joka aina on pärjännyt ja tehnyt paljon mielellään ja tykännyt tehdä, niin häneltä ei enää odoteta yhtään mitään. Ja mä en sano, että mä olisin silloin pystynytkään yhtään mitään kenellekään antamaan, mutta se ajatus siitä, että kaikki se merkitys, mitä mä olen ehkä itselleni antanut aikaisemmin, niin se on jotenkin kadonnut ja sitä ei ole. Ja se huonommuuden tunne, mikä mulla oli itseni kohtaan, että mä en enää pysty edelliseen, niin se oli aika suunnaton tyhjyys, kun se tuli. Onnekseni olen siitä toipunut ja varmasti hyvin toipumusorientaatiomaisesti on niin kuin tämä toipumisen tausta mennyt ja siitä ehkä niin tässä myöhemminkin vielä, että mikä siihen sitten on vaikuttanut. Kuitenkin työssä mä luulen, että siinä on paljon merkityksiä, mitä niin kuin välillä vähän ylen katsotaan osa tai niitä ei mielletä ihan niin tärkeäksi elämässä. Että se on, paitsi että se on mielekkäästä ja se tuo haastetta, se tuo merkitystä, se työmäärältään sopiva työ, se todellakin niin kuin kirittää siinä elämässä muutenkin ja tuo sitä motivaatiota. Mutta siinä on myös ne sosiaaliset verkostot, mikä on iso merkitys siinä vaiheessa, kun on pois työelämästä, niin se on iso osa elämää, mitä sulta puuttuu. Tavallaan se työn rytmi ja työystävät, kaikki siitä lähtien. Ja samoin toimeentulo ja taloudelliset kannusteet on hirveän tärkeä, sillä sitä ei ymmärrä, jos on todella vähän rahaa, niin se on oikeasti merkittävä, että jos sä pystyt jotain, esimerkiksi sun toiveita, haaveita, ihan arjen käytännöllisiäkin, niin toteuttaa. Onnistunut työllisyys lisää paitsi sitä oman arvon tunnetta ja itsevarmuutta, niin myös resilienssiä sit selviämään sellaisista hetkistä, kun sulla on vaikeampaa. Ja tämähän on ihan jokaisella ihmisellä, että meillä on niitä helpompia hetkiä, meillä on niitä vaikeampia hetkiä. Mielenterveyshäiriön kanssa ne on varmasti niin kuin vielä rajumpia ne heikot hetket, mutta yhtä lailla sen pitäisi olla sellaista vaihtelevaa ja silloin on hirveän tärkeää, että on niitä mielekkyyttä tuovia asioita, mistä työ on yksi tärkeä. Toi toipumisorientaatio työllistymisen tukena ja tässä IPS-mallissa mun mielestä on erittäin oleellinen juttu. Mä haluaisin nostaa kuitenkin tämän, mitä monesti olen itsekin kuullut, että motivointi ei tuo motivaatiota, niin itse katson, että se on oikeastaan niin kuin erikoisesti sanottu, sillä mun mielestä se motivointi nimenomaan on sen sisäsyntyisen motivaation herättelyä, sen innostuksen, kiinnostuksen ja voimaantumisen herättelyä. Se ei ole patistamista, koska se ei ole sama kuin motivaatio. Et työllistymisen tuen tässä IPS-mallissa ja muutenkin tulisi auttaa kohtaamaan ja ylittää niitä vastoinkäymisiä, ei pakolla välttämään niitä. Ja tässä on tosi tärkeää, että kuntoutujalla ja tällä työntekijällä on hyvä suhde ja on mahdollisuus havaita sen, että ne vastoinkäymiset, joita ihan varmasti jossain kohtaa tulee, niin ne ei kaada. Se ei ole niin kuin mä ajattelin monta vuotta, että nyt tavallaan kun tulee vastoinkäyminen, niin mä aloitan alusta sen mun koko prosessin, vaan se on pari askelta taaksepäin ja sit sä taas lähdet eteenpäin, koska tää oli hirveän merkittävä. Mä halusin nostaa tuota positiivistressiä, mistä oli puhetta. Se on tosi voimakas väline. Se on mun mielestä ihan ehdoton niin kuin kaiken tekemisen välineenä, mutta työntekijältä se vaatii paljon ammattitaitoa ja ihmistuntemusta ja se vaatii sitä luottamusta sen työntekijän ja sitten tämän kuntoutujan tai työnhakijan välillä. Et miten saadaan se stressi positiivisesti nimenomaan, että se ei tunnu liian rankalta, ettei se tunnu liian ylitse pääsemättömältä, vaan se pikemminkin niin kuin edesauttaa sitä, että lähdetään kohti niitä haasteita ja katsomaan uudenlaista näkemystä. Huoli, mikä mulla on herännyt tästä IPS:stä, on ehkä just tämä, että kuntoutuja ja työntekijän suhde ja yhteistyö on tosi tärkeää.
Ja siinä itsekin niin kuin järjestötyöntekijänä ja sitten aikaisemmin koulussa työskennelleenä ja muussa sosiaalisessa valmentajana muuta, niin nämä työntekijän resurssit on tosi tärkeät. Nimittäin mikäli ne resurssit on tiukalla, niin heijastuu se vaikutus siihen kuntoutujaan, kun tässä on kuitenkin se yhteistyö on niin kuin se avain. Ja Esan uupumisen kehä, missä oli voimavarat ja merkityksellisyys ja mikä tulee ekana, niin mä sanon, että se on myös työntekijöillä tärkeää, että ne resurssit tukee sitä, että voimavarat ja myös se oma merkityksellisyys siitä työssä niin pystyy toteutumaan, ettei se ole sitä, että on liian kiirettä tai liian vähän aikaa, jotta ei pysty hyvin tutustua siihen tilanteeseen ja sitten se alkaa syödä sitä itse tekemistä, ja tämähän meillä näkyy kuntapuolella mielenterveyspoissaoloina ja muina. Mä uskon, että siellä on paljon sitä, resurssit ei kohtaa sitä hyvää merkityksellistä työelämää. Erittäin kiva, että toi työllistymisen tuki, psykiatrinen hoito ja kuntoutus ja työterveys kaikki toimii yhdessä. Aikaisemminhan moni kuntoutuja on kokenut sen, että samat asiat pitää sanoa 100 eri ihmiselle aina uudestaan ja uudestaan, mikä jo vie siitä toipumisesta paljon sitä motivaatiota, että eikö tämä niin kuin mene eteenpäin. Että on tosi tärkeää, että nämä palvelut integroidaan yhteen sillä tavalla, että se riittää, että asioista puhutaan, niin se viesti menee jonnekin eteenpäin. Aina herää kysymys, että tehdäänkö rakenteilla uusia toimenpiteitä vai toimenpiteillä uusia rakenteita. Nimittäin paljonhan meillä on hyviä palveluita, mutta sitten se käytäntö on se, mikä monesti skagaa siellä vähän. Eli miten saataisiin oikeasti nämä juurrutettua sinne ja toimimaan. Nimittäin tässä on tosi paljon potentiaalia ja mun mielestä tämä kuulosti tosi hyvältä, että varmasti on apua. Mun mielestä osa työllisyyttä tulee myös katsoa, niin kun se tietenkin liittyy tuohon sosiaaliturvauudistukseen, miten se on mahdollista ja kannattavaa työkyvyttömyyden ja sitten taas työllistymisen välillä. Itse olen osatyöllisyyden kautta lähtenyt työelämään ja se on ollut tosi tärkeä väylä. Meillä oli Kukunorissa 2017-2019 hankkeessa esimerkiksi yksi työsuhde, tällainen 100% työsuhde, jaettuna 3 työntekijälle, josta 2 oli tällaisessa 25-20% työsuhteessa, ja sitten 1 oli palkkatuetusti 50%, mikä paitsi, että me saimme siinä kaikki niin kuin päästä siihen työelämään mukaan ja toteuttaa sitä sen kuntoutuksen ohessa ja toimia sillä lailla, että me oikeasti voidaan niin kuin voimavaroilta me pystymme siihen ja saamme sitä myös niin kuin sitä onnistumisen kokemusta, niin siinä tuli tällainen vertaistukielementti, koska meitä oli siinä 3 ja tavallaan tällainen pieni työyhteisö, jossa me pystyttiin myös tukea toisiamme. Tosi hyvä, että tässä on asiakasmäärä rajattu, mutta just, että miten se käytännössä toimii. Tästä tuli tosi lyhyt selitys. Kaiken kaikkiaan hyvältä kuulostaa, mutta katsotaan vielä, että se sitten käytännössä toimii, koska työ on ihmisoikeus ja me jokainen niin kuin se osatyöllisyys pitäisi huomioida. Se on, kukaan ei ole täysin työkyvytön. Näin. Tuhannet kiitokset Fanni Laura viisaista sanoista ja esityksestäsi. Nyt me ollaan siinä vaiheessa päivää, että on aika siirtyä yhteenvetoon ja loppusanoihin. Ja tässä seurakseni tulevat erikoistutkija Kaija Appelqvist-Schmidt-Lehner ja arviointitutkija Noora Sipilä. Ja meillä on parille kysymykselle tässä aikaa lopussa ja ensimmäisen osoitan Kaijalle. Mitä kansainvälisten tutkimustulosten perusteella voidaan sanoa siitä, että miten IPS-toimintamalli tukee mielenterveyden häiriöihin sairastuneiden henkilöiden hyvinvointia sen työllisyyden lisäksi? No ensinnäkin täytyy kiittää Fanni Lauraa ja Päiviä noista loistavista puheenvuoroista. Ja täytyy todeta melkein, että ei mun tarvitse tähän sanoa yhtään mitään. Sieltähän ne tuli ne hyvinvointivaikutukset, mitä itse asiassa me tiedetään sitten ihan niin kuin kansainvälisistäkin tutkimuksista. Että ne hyvinvointivaikutukset tulee pitkälti sen työllistymisen kautta, niin kuin me tiedetään, niin
työllistyminen, niin se pönkittää, vahvistaa sitä toimintakykyä ja osallisuuden tunnetta ja parantaa elämänlaatua. Ja toki työllistymisen kautta yleensä myös se oma taloudellinen tilanne kohenee. Se yhteisöllisyys, osallisuuden tunne on varmasti siinä sitten niin kuin hyvin merkittävässä roolissa, itseluottamuksen kasvu. Mutta nämä kaikki hyvinvointivaikutukset, ne tulee siinä niin kuin oppimisen ja onnistumisen ja osallisuuden kokemusten kautta, niin kuin tässä Esa kauhean hyvin toi esille omassa puheenvuorossa ja ihan niin kuin Päiviköiset taisi jotenkin kanssa niin sanoa hyvin ja myös Esa, että se tulee sitä kautta, kun se työ vastaa sen asiakkaan toiveita ja osaamista ja taitoja ja sitten niitä henkilökohtaisia resursseja, niin silloin me päästään myös niihin hyvinvointivaikutuksiin. Kiitos Kaija. Sitten esitän Noora Sipilälle seuraavan kysymyksen, että mitä IPS-kehittämishankkeen arviointitutkimuksessa tarkemmin ottaen tutkitaan ja miten arviointitutkimus sitten tukee toimintamallin juurruttamista suomalaiseen palvelurakenteeseen? Kiitokset. Mäkin haluan tässä ensin kiittää meidän kaikkia hienoja puhujia ja erittäin hyviä puheenvuoroja. Ja tuntuu, että itsekin olen oppinut tässä ihan tosi paljon tässä muutaman tunnin aikana. Mutta tosiaan tähän arviointitutkimukseen, jos mennään, niin me täällä THL:ssä, niin tähän kehittämishankkeen rinnalle on sitten leivottu tämmöinen arviointitutkimus ja ollaan erittäin innokkaana nyt lähdössä sitten selvittämään sitä, että miten tämä IPS-työhönvalmennuksen ja tämä IPS-toimintamallin käyttöönotto sitten Suomessa lähtee liikkeelle ja toimitaan tässä kehittämishankkeen tukena, eli me halutaan muodostaa tämmöinen kokonaiskuva tästä, että miten tosiaan päästään käyntiin ja miten tämä toimintamallin integraatio nyt psykiatriseen hoitoon, mitä se tarkoittaa ja minkälaisia onnistumisia tai haasteita siihen sitten liittyy. Meillä on kolme näkökulmaa, mitkä tässä on keskeisiä tässä meidän arviointitutkimuksissa, eli halutaan katsoa implementaatiota, sitten mallin soveltuvuutta ja käytettävyyttä ja sitten mallin vaikuttavuutta. Ja tässä implementaatiossa erityisesti me ollaan kiinnostuneita just näistä erilaisista onnistumisista ja haasteista, mitä tämän mallin käyttöönottoon nyt liittyy, ja myös sitten siitä, että miten hyvin tämä malli vastaa tätä IPS-toimintaperiaatteita, eli tätä laatukriteeristöä, jota on jo monessa puheenvuorossa tuotu esiin, ja Jaakko erityisesti hyvin tuossa esitteli. Ja sitten tämä toinen näkökulma on tosiaan tämä mallin soveltuvuus ja käytettävyys, eli miten se istuu tänne sitten asiakkaan näkökulmasta, mutta halutaan tässä myös kuulla työhönvalmentajia ja sekä sitten psykiatrista hoitotahoa heidän näkökulmansa myös. Ja sitten tämä kolmas kokonaisuus, mistä ollaan kiinnostuneita, on tietenkin tämä asiakkaan kohdalla tämä tuloksellisuus ja vaikuttavuus, ja siinä ennen kaikkea tietenkin nämä työllisyystulokset, mutta niin kuin monessa puheenvuorossa on jo kuultu, niin hyvinvointi lisääntyy myös sitä kautta, että pääsee itselleen merkitykselliseen työhön käsiksi, niin meillä on tosi paljon myös tällaiseen niin kuin hyvinvoinnin moniulotteiseen mittaamiseen sitten tässä tarkoitus kiinnittyä. Ja haluaisin nostaa vielä sen esiin, kun tässä on paljon puhuttu osallisuudesta, että mekin halutaan kuulla tosi laajalla skaalalla nyt tämän IPS-toimintamallin eri kohderyhmiä. Eli asiakkaat on tietenkin erittäin keskeinen tässä, mutta myös työhönvalmentajien näkökulma tulee tutkimuksessa esiin sekä psykiatrisen hoitotahon edustajien näkökulma ja mahdollisuuksien mukaan toivotaan, että pystytään myös sitten työnantajia osallistamaan tähän tutkimukseen. Tässä Johannan kysymyksessä oli tämä toinen osa tästä juurruttamisesta ja Jaakko oikeastaan ihan todella hienosti esityksessään jo siihen vastasi. Toki toivon, että me voidaan sitten tutkimuksessa tuottaa tosi paljon tukea tälle, löytää niitä onnistumisia ja haasteita, mitä näihin Jaakon mainitsemiin tekijöihin, just näihin vaikutusketjuihin, palveluintegraatioon, tähän vastuunjakoon liittyy. Eli tiedetään sitten tarkemmin, että mitä tulisi jatkossa tehdä, jotta toimintamalli voidaan sitten
ottaa laajemmin ja pysyvämmin käyttöön Suomessa. Ehkä haluan nopeasti vielä mainostaa, että tosiaan tässä meidän kehittämishankkeessa nyt on käännetty suomeksi tämä laatukriteeristö, että se varmaan myös on semmoinen hyvin konkreettinen väline, mikä sitten auttaa tässä juurruttamisprosessissa. Mutta ehkä nyt näillä evästyksillä kello käy. Kiitos, Noora. Yhteinen aikamme alkaa olla lopussa ja kiitänkin nyt kaikkia mukana olosta. Ja vielä pieni mainostus, mikäli haluatte vielä tietää lisää ja syventyä tuetun työllistymisen työhön valmennukseen, niin toivotan teidät tervetulleeksi mukaan IPS-menetelmäkoulutukseen, joka me toteutetaan tässä kevään aikana ja josta löytyy lisätietoja sieltä jo useasti mainitulta kotisivulta thl.fi/IPS ja siellä sivun vasemmassa laidassa on tapahtumat alisivu, jonka kautta sitten löytyy lisätietoa siitä koulutuksesta. On ollut todella mukava olla teidän seurassa tänään ja kiitän meidän erinomaisia puhujia hyvin, niin kuin, vaikka on ollut vähän ja rajallisesti aikaa, niin ollaan päästy syvälle tähän aiheeseen. Ja kiitos tosi paljon puhujille siitä ja myös kaikille osallistujille, jotka käytitte arvokasta aikaanne meidän seurassa. Päätämme tämän miniseminaarin nyt tähän. Kiitos ja moi moi!